huhtikuuta 1998 ja Torma Latvakokko haastattelee Jaakko Kangasta, syntynyt 12. heinäkuuta 1916 Riihimäellä, Hausjärvellä. Everstiluutnantti EVP ja sotien aikana ylennyt reservi Vänrikistä kadettikoulun kautta kapteeniksi. Sata syttyi, mä olin haaveillut suoskunnan paikallista. Joo. Ja sitten YH-vaiheessa minut kutsuttiin Oulussa perustettavaan polkupyöräpatona 7 ensin joukkuejohtajaksi ja sitten heti talvisodan alussa tulin komppanian päälliköksi. Tämä pataljoona oli perustettu, taikka koottu Keski-Pohjanmaalta, Haapavesi, Haapajärvi, Pyhäjärvi ja vähän Pihtiputaaltakin. Joo. Ja me oltiin kaikki saatu koulutuksemme polkupyöräpatona 3. Mikkelissä, josta myöhemmin tuli jääkäripatona 3. Mutta se ei ollut mikään varsinainen tämmöinen suojeluskuntaporukka. Ei, se oli täysin reserviläisporukka. Hyvin paljon suojeluskuntalaisia kyllä oli mukana. Joo. Ja ne tuli patonan komentajaksi, tuli Kiviniemestä jääkäripatona 4. siellä Kiviniemessä. Nyt oli majuri Saarva. Meidät sitten, kun oli perustettu, niin meidät siirrettiin tuonne Laatokan Karjalan korpiin Loimola järven pohjoispuolelle. Oliko sota silloin alkanut? Ei. Se oli YH-aikaa. Se oli YH-aikaa ja me siellä sitten, me silloin YH-vaiheen aikana, me linnoitettiin Loimola ja Songerjärven välistä kannasta. Se oli kyllä hyvään paikkaan, tuli siinä sitten talvisodan loppuvaiheessa, jopa tapeltiinkin. Joo. Ja sitten kun tämä 30. päivä, tämä talvisota, kun alkoi, muistan erittäin hyvin, kun Suojärvellähän oli valtavat saha ja lautavarastot, kun ne oli sytytetty suomalaisten toimesta ja Russalle niin tuleen. Ja meillä oli pyörät, silloin oli luntamaassa jo 10-15 senttiä. Mutta pyörät jäi sinne Songer-kannaksen maisemaan ja meidät kuorma-autolla heitettiin, kun siellä ei sitten Tolvajärvi, Aittojoki suunnalla ollut kuin yksi rinnen pataljoona ja se rajamiehiä, rajakomppania, oliko tämä kokonaista komppaniaa kannettiin. Joukkue. Muistan erittäin hyvin sitten, kun meidät kuorma-autolla vietiin ja miten niitä hätääntyneitä Korven asukkaita tuli sitten, että hevoset neljä, kun oli tietenkin, kun sata sitten, niin täältä evakuoitu sieltä, niin oli kiire pois. Eikö siinä kuitenkin käynyt just sitä Suojärveltä itäänpäin, niin se Hyrsylän mutka sun muut, niin sinähän jäi jalkoihin. No Hyrsylän mutkahan jäi melkein kokonaisuudestaan. Niitähän oli, kuinka paljon niitä oli ollenkaan sitten näitä siviiliäkin jäi sinne Hyrsylän puolelle. Tuolla kuntapa jotain, kun iso En, onhan sitä paljon kirjoitettu, mutta ne ei oltu ihan siellä, että mä en sanomaan, mutta olihan niitä ihan satamäärin. Joo. Niin voiko sanoa, että siinä oli jo ihan semmoinen, niin kuin, onko pakokauhu väärä sanoa? No kyllä voi sanoa, että näillä vanhoilla ihmisillä ja miehethän oli niissä rajakomppanioissa, rajapitäjän miehet kuului niihin reservissä. Että nämä oli vanhoja lapsia ja naisia, jotka tuli hätääntyneenä, kerta kaikkiaan hätääntyneenä. Ja siellä oli myöskin karjaa ja tämmöistä sekalaista tavaraa. No ei siellä sitä, ei muista, että olisiko toi ihan niitä sieltä karjaita, mutta saatu evakuoitioista. Muistan nämä Rihyrsylän, mutta asukkaathan saivat, niitä jäi karjat sinne, ne oli
ne oli alkuunsa aika rauhallisesti suhtautuneet ihmiset, mutta sittenhän ne evakuoitiin, minne evakuoitiin ja paljon kuoli ja ne kärsi vankileirejä. Siitähän on paljon kirjoitettu, niin. Mutta ne ei ole minun muistojani. No joo, tällä tavalla me tultiin sitten Äkrejärvelle ja edelleen Aittojoille. Ja tuota... Minkälainen paikka se Aittojoki? Oliko sinne jotain linjaa? No sehän on juuri tämän Tolveren suunnan puolustusalue. Joo. Niin kuin etulinja, se muodostui sitten. Ryssähän työnsi meidät Tolvajärvelle montakymmentä kilometriä. Ja nyt voi noin henkilökohtaisesti sanoa, että meillä oli erittäin huono johto. Ja. Siellä tappeli kaksi pataljoonaa tai rajakomppania. Yksi patteri oli tämän tien suunnassa. Ja oli semmoinen koko ajan semmoinen saarustuksen pelko olemassa, koska korpihan oli käytettävissä. Niin. Ja ryssä oli ovella, ei se osannut suunnistaa, mutta aina kun löytyi joku metsälinja, se tuli metsälinjoja myöten. Ja silloin ei ollut vielä lunta niin paljon? Että... Ei, se oli jalkahommaa, melkein ollut suksia vielä. Joo. Mä muistan, kun Pajasvaarasta, se on Aittojoelta, sanotaan nyt vajaa kymmenen kilometriä niin kuin tänne länteen päin. Niin. Tämä meidän komppania oli, kun me tultiin Aittojoelle, niin me oltiin saatu tehtäväksi edetä niin kuin täältä tämän tien oikeaa puolta korpien kautta niin kuin Aittojoelle. Niin. Minä en ollut silloin komppanian päällikkönä. Meillä oli semmoinen vanhempi kadettilaine, oli tuolta Kokemäeltä oli komppanian päällikkönä. Ja me olin niin kuin vanhin joukkueenjohtaja, olin ensimmäisen joukkueenjohtaja. Ja siellä Korvessa sitten mentiin, me olin sen suuntajoukkueenjohtajana. Ja se oli hyvin ikävä homma, että kun me painutaan, me ollaan aika syvällä siellä tulossa sen Aittojen rantaan. Niin jo meidän takana sitten siellä tien suunnassa siellä rähähti. Hmm. Ja kun me mennään siellä Korvessa, se on pimeätä yötä, joulukuun yötä, niin kuului yksi pistolilaukaus. Yksi laukaus kuului ja sieltä hetken kuluttua niin, että nyt on Vännikki Pekkala on ammuttu. Ja Pekkala oli Haapavetinnän kansakouluopettaja, iso musta mies, pitkä parta, hän on parta ja paljon poliisonit ja muuta oli muotia. Ja jälkeenpäin todettiin, että tämä kadettilainen hermostuksessa luuli, että se on ryhmä. Ja ampui sen, Laine hävisi lähettinsä kanssa. Ja. Sitten jossain joulukuun 20 päivän vaiheella me tulin Mannerheimisti Ritar jatkosodassa rajaväepeli Pössi. Oli partioimassa Korvessa ja siellä oli metsäkämppä. Ja kun ne tuli sen metsäkämpälle, niin siellä oli meikäläinen sotilas, joka oli sieltä Suojärven puolelta sotamies. Ja oli, ikkunassa oli luodin reikä. Ja tämä poika selitti, että tuossa makaa kadetti tuossa hangen lumen alla. Silloin jo lunta. Niin. Ja onko nyt niin, että tämä poika oli luullut, kun se Lainekki oli pieni musta mies, se kadetin nämä kauluslaatat, niin että sen oli sitten ampunut, sieltä se löytyi tämä Laine. No minusta tuli sitten samalla hetki, minä otin tietenkin, kun Laine hävisi, niin otin komppanian komentoon. Ja... Monessa komppanias oli sitten, mitä niitä oli? Polkukoiran pataljoona 7. Niin, siinä on ne kolme komppaniaa, kun ne kiväärikomppania.
yhden kivärikomppanin ensimmäinen joukko. Joo, mä katson nyt sitten tämän, tulee oikein. Täällä on niin pitkät litaniat, ettehän täällä enää. Se oli toinen komppania. Joo. Toimiko se pataljoona yhdessä vai oliko ne komppaniat hajautettu? Ei kun yhdessä. Mutta siinä vaiheessa siis tämä meidän, tämä toinen komppania määrättiin varmistamaan sitä oikeaa sivusta. Siinä kävi sitten jälkeenpäin, kävi sillä tavalla, että ryssän vahva partio yllätti siellä tuota homman ja siellä tuli tavallaan pakokauhu. Ne joutui vetäytymään, että kun me tullaan sitten takaisin minun johdolla sitten sinne, missä piti pannaan komentopaikkaan, niin se oli tyhjä, siellä ei ollut ketään. Ei vihollista, eikä omia. No sitten me marssittiin sinne Pojasvaaraan, niin lähdettiin tänne taaksepäin ja Pojasvaarassa oli rajamiehiä siihen me sitten, kun oli aamuyö, siihen me sitä asetta ollut, että se oli lämmin riihi, niin käytiin niin kuin sitten lepäämään. Joo. Ja rajamiesten kanssa sovittiin, että kun jos vihollinen tulee sieltä, jos se tulee, niin sitten se hälyttää meille. Mm. Ja niinhän siinä kävi sitten, että tuli hälytys ja ryssän pari panssarivaunua ja kannella miehiä. Se oli niin kuin tuommoinen tiedusteluporukka tuli ja siellä meinas, muistan hyvin, kun siellä meinas tulla pieni pakokauhu siellä riihessä, niin minä olin ovella paraponin, kun sanoin, nyt vaat hiljaa tästä, että tulet antaa noitten mennä. Ja sitten me asettauduttiin siihen Pojasvaaran puolustukseen. Menikö ne ohi teistä? Menivät, ne meni pitkälle, kato siinä ei ollut ketään vastassa. Äkläjärvellä oli 7-8-9 kilometriä, oli Äkläjärvi. Niin siellä oli sitten taas meidän porukkaa. No, teillä ei mitään semmoista ollut, millä niihin panssarivaunuihin olisi pystynyt? Ei, meillä on ollut, käsikranaatit oli, ei meillä ollut vielä silloin kasapanoksia eikä mitään. Ei siinä vaiheessa osattu vielä niin kuin ollenkaan ajatellakaan. Oliko ne panssarivaunut jotain semmoista, mihin te ette ole varmaan oikein nähnytkään koskaan semmoista? Ne kyllä jonkun oltuahan tiedemäärty, vai ei ne mitään raskaita ollut, ne oli kevyitä niin kuin tiedustelukaa. Vaunuja. Mutta piti kuitenkin räminää ja kovaa ääntä. Totta kai, olihan niissä aseet. Ja... Joo. Siitä mä muistan tämmöisen tuskallisen kävelyn kun me siitä sitten vetäydyttiin pois, niin mehän ei voitu mennä tien suuhun. Meidän piti mennä niin kuin tien ulkopuolella. Ja mun veljeni oli rautatien virkamies ja oli täällä Etelä-Pohjanmaalla Töysässä. Joo. Ja siellähän tehtiin hyviä lapikkaita ja saappaita, niin se oli mulle lähettänyt semmoista vedenpitävästä nahasta tehdyt saappaat. Mm-hmm. Ne ei oikein sopinutkaan, mulla meni kantapäät auki. Mulla oli 2-3 sukat päällekkäin, kun mä kävelin lumihangessa saappaat repussa. Joo. Seuraava vaihe oli sitten, tultiin Ristisalmeen, kun alkaa tämä Tolvajärven kauniit harjut. Ja mä olin siinä komppanian kanssa jo sitten niin kuin puolustuksessa. Sehän oli tommoinen kapea harju ja vettä joka puolella. Ja oliko ne järvet jäässä? Järvet oli ohuessa jäässä, mutta semmoisessa jäässä, että siihen oli muun muassa sahattu niin kuin panssarien torjuntaa varten pitkä railo, leveä railo, mutta sekin oli jäätynyt, että se miehiä kyllä kesti, mutta ei tietenkään ajoneuvoja eikä muita. Joo, ja siinä vaiheessa me sitten oltiin puolustuksessa ja miten sinä, saitteko te kaivettua asemat vai oliko se? Eihän siinä. Mä en muista, oliko siihen edes ehditty linnoittamaan, että kyllä se oli ihan vaan mitä hangen päällä, eikä siinä ehkä vähän maata, eihän se vielä jäässä ollut maa silloin, se oli aika löysä syksy.
Mutta siinä kävi sitten sillä tavalla, että kun oli ryssäpäässä niin kuin sieltä takaa, ei kun sivuilta, koska siellä ei ollut mitään. Pitkä nauhamainen harju, ja meillä oli konekiväärit kyllä tietenkin siinä, että ne niin kuin sitä järveä, mutta eihän ne pimeässä pysty näkemään. Joo. Ja siinä pääsi niin, että ne pääsi tavallaan sinne meidän taakse, ja me jouduttiin sitä vetäytymään. Joo. Ja mä muistan hyvin siinä vaiheessa, minulta jäi kertomatta vielä juttu kesken, kun mä sanoin, että meillä oli huono johto. Niin. Siellä oli tämän Tolveron suunnan komentajana oli Joensuun rajavartioston päällikkö Elestutti Räisänen. Ja se oli jossain hiton kaukana. No ei mitään sitä semmoista johtavia mitään tuli. Ja tässä sitten Ristisalmen jälkeen tuli niin tämä paremman komentaja majuri Saarva haavoittu siellä siinä Aittojoen kahakassa. Mehän kerroitte silloin yöllä, oli räkinää siellä takana tien suunnassa. Oliko se sama tapaus, kun ne joukot sitten vetäytyi? No siinä vaiheessa ne on mennyt. Minä en oikein muista, miten siinä on käynyt. Joo. Mutta poishan oli mennyt, koska ei nyt ketään siellä ollut. Komentajaksi oli tullut kapteeni Eriksson. Häntä kutsuttiin epäsuora Erikssoniksi. Johtuen siitä, että hän kehitti konekiväärillä epäsuoran ammunnan. Sillä katsoisi, niin kuin ammuttiin kauaksi. Joo, mä olen jostain lukenut. Joo. Ja muistan hyvin, kun mä Erikssonin tapasin siinä, kun jouduttiin sieltä Ristisalmesta tulemaan. Ryssä oli meidän takana sitä kapealla harrutta, niin kuin rinnakkain tultiin. Ja sekaisin oltiin, pimiä oli, niin päästiin, mutta miehiä jäi, joita tuli sitten myöhemmin. Mutta teille ei sen kummempia tappioita siinä tullut vielä? No ei mitään suurempia. Ryssä ampui kyllä helvetillalla tykistöllä, että kun jäähän tuli reikiä, niin se oli usvaa vielä tuli. Joo. Se oli niin tehty savuverho, niin. Että me ei niin nähty niille sivuille. Ja tässähän se kävi se homman nimi näin, että se pääsi sitten osittain niin taakse. Ja mä muistan, kun mä olin sitten muutama kilometri taaksepäin tultu ja tapasin komentajani, tämän kapteeni Erikssonin. Ja pajari oli tullut silloin. Se oli ensimmäinen vaihe, kun pajari tuli. Ja kun mä sitten ilmoittaudun, pajari kysyi, että minkälaista tappiota. Mä sitten osaa tarkkaan sanoa, että ei niin kovin pahat. Silloin kun käydään torin vaan viivytystä, sitten pitää olla puolet, vähintään puolet tappioita. Ja Eriksson, pajarihan oli huono kuulonen. Eriksson nyhjäs tuolla tavalla mua kyynärpäällä ja sanoi, että älä nyt välitä näistä puheista. Mutta se oli kuitenkin sitten sillä tavalla, että mehän oltiin jo väsyneitä. Että kun siellä yöllä sitten taas mentiin, oltiin Semikan patsaan maisemassa siellä harjanteilla. Joo. Taas niin kuin seuraava viivytysasema, niin kyllä siellä kannot eli. Joo. No tällä tavalla me tultiin sitten Tolvajärvelle. Ja sitten tuli tästä hämäläisrykmentti, pajarirykmentti. Jos sen verran saa keskeyttää, että tuossa viittasitte, että kannot eli, niin ensinnäkin täällä harjulla, oliko samaa harjua jo, jos sitä vaan vetäydytte niin kuin eteen? No sehän oli koko ajan tavallaan samaa harjua, jossa oli leveämpiä kohtia. Joo. Ja kapeampia. Ja tiekulkista harjua. Niin, sehän on valtavan kaunista. Ja venäläiset, nämä antoi teidän irtautua ja tuliko ne perässä sitten? No perässä koko ajan. Joo. Siellä oli aina kun syöttää uutta porukkaa ja noin poispäin. No sitten, käyttikö hyökkäyspalveluja siinä tullessa? Ei siinä, en mä muista, että näissä olisi ollut tässä vaiheessa vielä mitään. No juu, me tultiin sitten ja siihen sitten Tolveren kyöreunassa asettiin puolustukseen. Mutta meidän pataljona tuli reserviin ja sitten se oli 9. päivä joulukuuta yöllä muistaakseni, iltayöstä lähdettiin. Siinä oli kotisaari, kotisaari, iso saari, joka oli asuttu myöskin taloja.
ja niin kuin valtaamaan. Joo. Oli se aika menoa, se oli kun jäätä myöten mentiin ja pelättiin, että koska Perkkulassa saa tuolta, kun ne tuli aseilla. Mutta me päästiin kyllä ihan rauhassa sinne. Mm-hmm. Ja vyörytettiin sinne taloryhmiin. Mä muistan, että mä olin hyvä pesäpalloilija siihen aikaan, niin minäkin käsiknattia heittelin ja mentiin semmoista kujaa myöten, kun maalla vallankin korpialueella oli nämä aidat. Sitä mentiin ja kapteeni Eriksson oli mun rinnalla. Mm. Me ollaan yhden aidan nurkalla, siinä on talo, josta ammutaan ja Eriksson huutaa, kääntyy tällä tavalla taaksepäin. Tulkaa vaan, ei tällaisen kummempaa. Ja pätkää sieltä nurkalta ampuu äijä. Eriksson oli tällä tavalla kääntyneenä, niin konepistooli tänne ja hän kaatui siihen mun viereen. Jälkeenpäin on epäilty, että oli omat, jotka tei varmalla omat. Mehän olisi mennyt samassa kahdassa sieltä takaa. Nyt kävi niin, että ryssä pääsi, me oltiin alempana tämä taloryhmä ja ryssä pääsi siellä meni toinen komppania meni kuin meidän sivulla, mutta siihen jäi iso aukko ja ryssä pääsi sinne yläpuolelle. Joo. Ja kun se sieltä avasi tulee, niin meidän oli pakko sitten lähteä. Ja tietenkin kun pakan komentaja kaatuu, niin sekin vaikutti. Ja niinhän me tultiin sitten takaisin. Ja siinä oli kyllä se suuri merkitys, että tämä oli semmoinen ensimmäinen aktiivinen juttu, mitä meikäläiset siellä suunnalla tehtiin. Joo. Mutta se kuitenkin jollain lailla sitten pelasi se homma, että ihmiset ties mitä tehdä. Ja Totta kai, kyllä se pelasi. Ei siinä ollut mitään. Ihan... Nythän on totuus on se, että jos ajatellaan kivärikomppania hyökkäyksessä, siellä on 10, sanotaan 15-20% korkeintaan on. Sitä porukasta on se, joka on sen työntekijä. Niin. Ja sieltä takaa aina sitten, kun on tavoite saavutettu, kyllä niitä ilmestyy niitä kavereita. Joo. Ja jos konepistoon mies kaatuu, niin ryhmässä on aina semmoinen äänetön, kuka ottaa sen konepistoon. Se aina siirtyy niin kuin parhaammalle miehelle. Ja tämä on niin kuin jatkosodan kokemuksia. Tietysti äkkiä käy sillä lailla niin kuin nyt käykin, että siinä ikään kuin parhaat tähän joutuu kovemmalle. Näin vastaan. On ja sitten se on. Se parhaat on myöskin joukkuejohtaja, että ryhmänjohtaja. Sen takia niin kuin joukkuejohtajallakin ja Luxerilla on kovat tappiot ollut tuota. No joo, sitten kun me täältä tultiin, me oltiin reservissä siinä kylän täällä. Sanotaan Tolvaren kylästä pari-kolme kilometriä. Teltoissa ollaan, kun Perkkulas ryssä tekee tuo tulee. Sieltä korpien kautta tulee pataljoona ryssiä. Onko se nyt? Niin, se oli 11. päivä yöllä. Muistaakseni joulukuuta. Ja muun muassa pajari tuli, se oli ollut talvella, hän tuli myöskin sinne rintamasuunnan komentajaksi. Pajari juuri ajaa autolla siihen, kun se on tiellä ja se itse konekiväärin nappasi jostain ja ampui. Ja se oli semmoista tapelua, että sitten siellä oli, koiteltiin, että onko reppu selässä vai ei. Niin se patallilla lyötiin ja sinähän ei jää harhailemaan. Sitten alkoi 12 päivää sitten tämä vastahyökkäys. Joo. Ja meidän pataljona, joka nyt oli niin alusta lähtien ollut kovasti mukana, me oltiin olisiko se nyt toisessa vai kolmannessa vaiheessa, kun me lähdettiin. Muistan vain yksityiskohdan siitä, että kun se hyökkäys oli jo alkanut, ja me ollaan siinä Tolvajärven rannoista joku kilometrin takana odottamassa vuoroamme. Ja koko ajan virtaa tulee haavoittuneita, tulee reissä taaksepäin, niin siinä me vaan rahassa hernesoppaa syötiin. Joo. Et siihenkin niin kun mukautuu tähän hommaan. Tätä on useampi sanonut, että sitä
jotenkin tottuu semmoisiin asioihin, mikä siviilis olisi. No hyvän aikaa jo. Kyllä se on pakko tottua. Niin, eikä sillä muuten voi olla. Joo. Se oli hurjaa menoa sitten, kun hyökättiin siihen kapeaan harjuun. Ryssällä oli panssarivaunuja kaivettu maahan. Me ei menty, niin kuin sanoin, ensimmäisessä mentiin, kun me toisessa vai kolmannessa vaiheessa hyökättiin. Ja siinä oli sitä Salmesta sinne nyt sitten taas itäänpäin. Oli kilometri puolitoista, oli tämä matkailumaja, kuuluisa matkailumaja. Ja siellä oli Ryssä Rykmentin komentopaikka. Se oli kova paikka siinä kahakassa, minä sitten haavoituin. Niinpä me vaan lyötiin. Ja tämä koko meidän hyökkäys perustui siihen, että sieltä vasemmalta, mistä se Ryssän pataljona oli tullut, niin sieltä vasemmalta meiltä meni yksi pataljona, jonka oli tarkoitus niin kuin koukata. Joo. Mutta siellä tulikin taas tavarit vastaan, että ne tappeli keskenään, mutta niinpä me vaan saatiin se homma sujumaan. Joo. No miten sitten käytännössä, kun on tuommoinen kapea harju ja siinä joku hyökkäysvaunu tai useampikin on ja konetuliasetta, niin miten sitä yleensä pääsee? Kyllä, siitä pääsee. Meillä ei tykistöä ollut juuri mitään. Mä muistan vielä, kun me hyökättiin sitten jään yli sinne harjanteelle, niin Ryssä ampui koko ajan, että tuli aina, tuli granaatteja, tuli jään läpi, mutta eihän ne, kun ne meni jään läpi, jos ei ne osunut ihan täysosumaan, niin ei siinä mitenkään käy. Tietenkin vettä roiski pirusti ja jäitä silmille. No miten se teidän haavoittuminen ihan sitten, muistatte? No minä haavoitun sillä tavalla, että se oli semmoista lähitaistelua. Mulla oli parapeluumi, oli koulassa, ja oli lämmin ryssäruumi, se oli edessä. Ja muistan, kun luoti tuli hangen läpi ja tuli se vanjan läpi. Sitten se tuli, kun mulla oli parapeluumi kädessä, niin se tuli tuosta sisään ja tästä ulos. Ja kääntyi poikittain ja mulla on 4 kylkiluuta tuosta pois, että siihen jää huonot kylkiluut ja suuten verisuonteen ja näiden väliin, ja rintalihakset tietenkin poikki. Joo. Ei sitä silloin tiedä, eikä se ole niin kauheata, se vaan mojahti. Kyllä mä muistan, kun se heitti niin kuin mun kyljelle siitä makuasennosta poltti. Mutta sehän siinä on sitten semmoinen tunne, kun suu on verta täynnä, että miten tässä ei jänkää. Niin. Mutta ei siinä mitään. Minä sitten, minä olin 2 kuukautta, olin sitten ensin olin tietenkin sinne taakse pääsin noita paikalle ja kenttäsairaalaan, ja sitten myöhemmin Kuopion läänisairaalassa oli sotasairaala, jossa minulta leikattiin se luoti pois. Voitaisiko me vähän pysähtyä vielä siihen, että kun se haavoittuminen tapahtuu ja se taistelu kuitenkin on sinne päällä ja ihmisiä tulee ja menee. Se on sitten tuurissaan, että sattuuko lääkintämiehiä vai pääseekö itse pois. Hmm. Pääsittekö te itse? No ei, kyllä siinä oli lääkintämiehiä, kyllä ne minut hoiti. Hoiti sitten taakse. Retuuttava tahkio ja siitä niin, sitten. Niin, ja hevoset sitten. Hevonen on siellä jossain lähellä, niin lähellä kuin pääsee. Ja. Mutta teille täytyy kuitenkin tulla aika paljon tahkioita siinä, kun on tuommoinen tilanne. Että tuli. Kyllä niitä tuli. Enää ei ehkä meidän pataljonalle minkään paljon kuin Arinne Keula hämäläisrykmentin pataljonin. Se on selvä. Ne oli tehnyt sen kovemman työn, mutta sitten tämä meidän hyökkäys oli se, joka sitten sai sen suman liikkeelle. Tämä on, kun kuvittelee, että on tuommoinen tilanne, missä on suhtkot paljon ihmisiä haavoittuneita, tulee kymmeniä, jollei satoja, kaatuneet pää, eikä niitä lääkintämiehiä kuitenkaan samaa määrää. Niin eikö sinne kestä väkisin aika kauan, ennen kuin saadaan kaikki pois? No, mutta kyllähän siinä sitten kaveritkin auttaa. Niin. Ne on niin kuin tilapäisinä, mutta siis jokainen on joku ensiapupakkaus, että sitä käytetään tietenkin, jos on mahdollista hyväksi. Mutta kyllä se evakuoiminen, kyllä se aika mukava se sitten menee. Ja silloin sairaaloissa vielä varmaan oli tarpeet ja henkilökunnat, kun oli talousota niin. Vasta aluillaan. Joo. Kyllä. Mä muistan sitten tästä pääsinnolta paikasta, siellä oli meidän patannan pappi.
kuitenkin. Ja kyllä se pani tiukalle pojase. Varmasti. Joo. Tavattiin tuolla oli asemelin juhla monta vuotta sitten haapaa vedellä meidän pataljona. Niin. Ja mekin sitten vaimoni kanssa mentiin, kun mentiin Lappiin, niin samalla poikettiin ja tapasin tämän meidän papin. Ja oli tästä keskustelua, johon mä sanoin, että kyllä sä pidit vanhaa tai nuorta lännikkiä kovilla siellä. Joo. Että se kuuluu asiaan. Eikö se, minkälainen se tunnelma niissä, en tiedä miten ne siinä oli organisoitu, mutta siinä on JSP:tä ja on sairasautoasemaa ja tämmöistä, niin se on varmaan aikamoinen paikka jo, missä on paljon haavoittuneita. Ja semmoinen. Se on ihan selvä. Sitä tietysti voi olla vaikea kuvaillakin ja jokainen voi niin, kuvitella. Se on tietenkin vaikea. Siinä ei ole vielä vainajia niin. Muuta, jotka siihen paikkaan kuolee. Niitä ei ole evakuoitu vielä niin kuin sitten myöhemmin. En mä tiedä, se on semmoista, se on sen ajan elämää, että kyllä siihen tottuu. Joo. Jotenkin lääkäreitähän ja lääkintähenkilökunnalta, niitähän se vaatii. Varmasti. Joo. Kouluttajana, joo. Ja silloin reservännytkin jo, ja se saksalaisia nuoria oli Saarivellä vieraana jossain perheissä. Joo. Ja ne oli meidän mukana tällä matkalla, retkellä. Niin, kun se oli vaan se Deutschland, über alles, yli kaikki. Joo. Se oli siis näiden kavereiden, niin kun ne ei siitä maisemasta, vaikka se on luonnon kaunis joo. Juttu, niin ne ei niin kuin ollenkaan ihaillut. Joo. Että se mulle jäi mieleen, että kyllä niin kerkkeleen, mä uskon, että niitä että meillä nyt mikään Saksaa varten ollut mikään tuommoinen. Se oli kauhea pettymys, oli kerkkeleen sitten tämä Ribbentrop-sopimus, kun tehtiin Suomelle. Sitähän nyt salaa ajateltiin, että tämä Hitler on ryssää vastaan. No se varmaan se saksalaisporukka, mihin viittasitte, niin se tietysti oli valikoitunut, että semmoinen oikein niin kuin niin. Joku oikeinkin, jotka nyt Suomeen saakka oli leirille päässyt. Niin, ne oli niin kuin, mä tiedän, oliko se oppilasvaihto, en muista enää sitä, tai miten ne oli. Ei ne tavallaan niin kuin meidän leirillä, mutta ne oli meidän mukana tämmöisellä retkellä. Joo. No, se suojeluskunta... Siellä oli kursseja ja leirejä ja... Siellä oli jatkuvasti, oli. Joo. Niin kun te olitte päätoimisesti palkattuna, niin siinä riitti jatkuvasti jotain työtä ja järjestämistä. Totta kai siinä oli. Iltamia piti järjestää, näillähän sitä rahaa saatiin ja näyteltiin. Joo. Sehän oli valtava tuo näytelmä puoli tuota. Eikä urheilu toiminta myös? No urheilu totta kai. Siellä oli siis, siellä ei varsinaista yleisurheilua ollut kuin 5 ottelua. Ja pesäpallo, se oli Tahko Pihkalan kehittämä ja nimenomaan käsikranaatinheitto oli taustana. Ja sitten suunnistettiin, oli maasto, siis niin kuin ryhmä juttuja. Mä muistan hyvin, kun mä olin Vesannolla, niin Siilijärvellä oli nämä Pohjois-Savon suoskuntapiirin maastomestaruuskilpailut. Ja tähän partioon kuului upseri, alipseri ja 2 miestä. Joo. Mä lähdettiin aamuyöstä Vesannolta ajamaan Siilijärvelle. Päästiin kylästä, kirkonkylästä ohi, niin Matti Närisen autonkuljettaja pysäytti autonsa ja mä istuin upserina siinä hänen vierellään ja ihmettelin, että tässä nyt se kävi takakontista ja kaivoi tuommoisen pienen oravapinnoskiväriä paukkoja. Ennen kuin me oltiin Siilijärvellä, niin mä olin ampunut yli 20 metsälintua auton ikkunasta. Joo. Siihen aikaan oli metsoja, teeriä, kato ne tuli syömään hiekkaa. Joo. Ja muistan hito hyvin tuo Räsäsen
Raisasen Maaningan pitäjän, kun tultiin sinne, niin kunnan suon oli raivannut kunta ison suon viljelyksi. Niin tuolla, tällä puolella oli metsät ja tuolla puolella teeri. Niitä oli, ja kato, kun autoit vastaan pohjassa, kun tussahti, ei ne mikään. Joo. Se oli ihan, siis tämmöistä. Joo. Mutta rankka oli kyllä maasto Siilijärvellä, on tätä näin. Joo. Jyrkkää nousua ja... Joo. En muista enää, miten me pärjättiin, jotenkin kai pärjättiin. Joo. Sitten oli suoskunta, juttuun kuulu, oli tämmöinen, tämä, millä nimellä se nyt tuli, tämmöinen kilpailu, se on tavallaan kuin estejuoksu. Mm. Siinä oli esteitä, aika otettiin tietenkin lähdöstä alkaen, oli pistintaistelua, käsikranaatin tarkkuusheitto, pituusheitto, ja sitten lopuksi ammuttiin tuota kuusi laukausta pääkuviotaulun 150 metriltä, ja kun oli tuota viisi laukausta ammuttu ja ladattu ja lukkotappiin kun lyötiin, niin siihen loppui aika. Ja tuota, minäkin olin hyvin menestyin siinä, voitin upseerien sarjan Raahen piirissä ja olin suoskunta järjestömestaruuskilpailussakin. Mutta siellä tohelöin, että oliko seitsemäs, mutta hyvä asia sekin. Ja tuota, sitten talvella, sitten oli näitä sotilasotteluita, siis oli ryhmähyökkäyksessä, ryhmäpuolustuksessa. Silloin sitä ammuttiin, kun isännät oli mukana, niin se on katsottu kenen maalla, kun vaan oli ilmoitettu, että älkää tänne tulko. Ja sitten talvella oli sekä hiihto että ampumahiihto. Joo. Mitenkäs se suojeluskuntajärjestelmä sitten toimii puolustusvoimien suhteen, tai puolustusvoimat suojeluskuntajärjestön suhteen? Oliko siinä yhteistyö tai yhteisharjoitus? No sehän sitten, kun tämä aluejärjestö tuli, niin sen jälkeen tavallaan suojeluskuntajärjestöllähän siirtyi sitten tämä liikekannalle paljon hommat. Joo. Kyllä ne oli itsenäisiähän ne oli. Hmm. Oli kummakin ja sitten mitä oli näitä, niin oli kertausharjoitusten muodossa, että sinne tuli myöskin muita kuin suoskuntalaisia. Joo. Kaikki joo. Ne reserviläiset, jotka kuului siihen joukkoon. Joo. Että siis se yhteistoiminta oli tällä tavalla, mutta nämä aluepäälliköt, sotilasohjaajat, kaikkihan oli vakinaisen väen upseereja ja piirin päälliköt. Joo. Joo. Mutta suojeluskunta-arvot saattoi olla kuitenkin eri arvot kuin mitä reserviläiset. Nyt oli sillä tavalla, että suojeluskuntajärjestö koulutti, Tuusulassa oli tämä päällystökoulu, se koulutti suojeluskunta-upseereita. Joo. Ja ne oli suoskuntaupseereja, mutta me oltiin reservipäällikkeitä, jotka oli käynyt armeija ja RUK. Joo. Että yleensä nämä suoskuntaupseerit oli, se juttu oli alkanut 20-luvulla, jolloin ei vielä tämä reservipäällipolvi ollut, niin siis tarve oli kova kouluttaa upseereita, niin koulutettiin tätä kautta myöskin. Mutta minkälaiselle arvolle he sijoittuivat sitten puolustus? Kyllä, niistä sitten sodan aikana tuli varmasti, tuli välkeitä. Joo. Mutta oli varmaan tämmöisiäkin, jotka oli suojeluskunnassa, näissä aliupseeriarvoissa, ei suojeluskunta vääpeliä. Joo, oli. Mutta ne tuli, siis jos mies oli alikersantti armeijassa, niin siitä tuli sitten suojeluskunta-alikersantti. Siellä sitten harjoitusten kautta yleeni, että oli vääpeleitäkin, parhaista tuli vääpeleitä, että tällä tavalla. No sitten oli yksi joukko, joka kuului suoskuntaan, kun oli suoskunnan paikallispäällikkö, niin oli myöskin esikunta, niin kuin johtokunta, esikunta. Ja yleensä nämä suoskunta, siis se esikunta oli vastasi siitä taloudesta tavallaan. Entäs sitten tämä
ajatellaan paikallista toimimista, niin on kai aika selvää, että jossain maalaisyhteisössä tai pienessä kaupungissa näin, niin ne semmoiset paikalliset kellokkaat, merkkihenkilöt, ehkä halusi olla sitten suojeluskunnassakin jonkunlaisia merkkihenkilöä. Tuliko siinä mitään ristivetoa? Että... Ei, niillä siis nämä oli tavallaan kuin sponsoreita, taikka siis ne kuului tähän esikuntaan. Ne oli ihan tavallisia äijä muuten. Joo, mutta että siinä ei sitten arvoja saanut. Ei. Joo. No sittenhän on tämä Lotta-järjestö, joka on siinä, siinä erittäin vakuuttava tekijä. Sitten osastoineen, niin kuin poikaosastot suoskunnassa. Joo. Ja Lotat voitti sitten muonitukset. Ja kokonaan. Se oli muonitus, Lotat, lääkintälotat ja viestilotat. Niitähän koulutettiin sitten liikekannallepanoa ajatellen. Joo. Kyllä se oli jaloa aikaa kerrata kaikkiaan. Joo. Sittenhän nämä suoskuntajärjestöhän, sehän oli siis oli piiri ja alue. Joo. Alueeseen, niin kuin esimerkiksi Lapua, joka oli suuri, oli vain yksi, siis Lapuan suoskunta oli myöskin yksi alue, mutta tuota, Haapajärveen kuului sitten, taikka Haapajärven lisäksi siinä alueessa oli myöskin muita, muistaakseni Pyhäjärvi ainakin, ja Pyhäjärvi Reisjärvi, joo. Nämä oli. Varmaan tätä aika hyvin tässä nyt käytiin. Talvisodan loppuunhan me päästiin tuossa edellisessä tarinassa. No mun kohdallahan talvisota päättyi sitten niin, että kun tuota, silloinhan jäi huomattavasti suurempi kuin normaali asevelvollisuusarmeija jäi palvelukseen. Niin silloin otettiin myöskin ylimääräisesti palkattuja upseerilla palvelukseen. Ja minä en enää sitten Haapajärvelle palannut, vaan jäin tuota tää polkuperäisenä 7 tuli Mikkeliin ja sinne tuli myöskin Suomussalmelta Raattien tieltä tuli PP 6 ja sitten PP 5. Joo. Oliko se täällä kannaksella taisi olla, joo. Että siitä muodostui sitten polkupyöräbrigaati. Joo. Ja siinä vaiheessa minut sitten koulutettiin panssaritorjuntamieheksi. Minä kävin Hämeenlinnassa 40 keväällä kävin semmoisen panssaritorjuntatykkikomppanian päällikkökurssit. Minkälainen se kurssi oli? Mitä siellä opetettiin? No siellä opetettiin sitten käsittelemään näitä tykkejä ja tietenkin taktiikkaa, miten pannaan tykit poispääasemiin. Ja tämmöistä. Eli ne oli sitten näitä sotasallis 4-5 ja Buforsin 3-7 Buforsia 4-5. Ja tuota... Anteeksi, oliko silloin vielä sitä 25-millistä ranskalaista tykkiä? Eikö semmoistakin ollut? Oli semmoistakin. No sitten meillä oli hyvä ase. Siinähän se onkin yksi talvisodan huonoja puolia, että meillä oli tämä 20 mm panssariturntakivää, joka olisi pystynyt ryssän tuota panssareihin. Ei nyt ihan klimeihin, mutta melkein kaikkiin. Niin. Se oli jo Lahti aseteknikko tämän keksinyt 30-luvulla, mutta herrat riiteli vähän niin kuin manista. Semmoinen evestiluutantti Saloranta, kun siinä oli ja muuta, jotka jatutti sen massavalmistusta. Joo. Että sitä ei tullut ennen kuin vasta jatkosodassahan meillä oli. Jos se olisi talvisodassa ollut, niin miten kannaksellakin olisi siellä taisteluhaudassa perkulle hyvä ollut ampua niitä panssareita. Ihan kokonaan toista. Nyt piti polttopullolla hoitaa homma. Ja kasapanoksi. Joo, tämmöinen vaihe ja tuota, sitten kun mä tämän kurssin olin käynyt, niin minusta tuli sitten tämän PPP-7 panssaritorjuntakouluttaja. Silloin kiinnitettiin siihen sitten kovaa huomiota.
Ja kalustoa sitten no oli meille, jo jonkun verran. Joo, mehän saatiin muun muassa Mikkeliin tuli näitä 100 saalispanssarivaunuja. Hmm. Minäkin osasin ajaa. Se oli muuten yksi puute kanssa, että jos olisi silloin tarvitsen aikana osannut ajaa passarivaunuja, niin taas saatu pelastettua siellä. Niin. Vähän vaurioituneita, mutta kun ei saatu osattu laittaa edes käyntiin. Niin. Mutta sitten jo välirauhan aikana koulutettiin, että kyllä sitten jo panssareilla pääsi. Niin. No sitten tuolla täällä Häminnan panssarintorjuntakeskuksessa oli koulutettu nostomiehistä tykkikomppania. Ja tämmöinen komppania tuli sitten Mikkeliin silloin 40 kesällä ja minusta tuli sen komppanian päällikkö sitten luutnanttina. Joo, eli Haminassa oli panssarintorjuntakeskus. Ei, Hämeenlinna. Hämeenlinna, just mä kuulin väärin. Hämeenlinnassa. Tämmöinenkin. Se oli nostoväen. Niin, se oli siis nostoväki miehistä koulutettu. Mutta kuvaavaa muuten on sitten, kun 30-luvulla, kun oli kaspula-aika, niin valikoitiin, ketä otetaan sitten asevelvollisiin. Ja muista helvetin hyvin, kun siinä porukassa oli suoskuntakersantti Lehto, joka oli nostomies. Ja sama kaveri hiihti Salpausselällä 50. Oli suoskuntakersantti parhaita hiihtäjiä ja yleensä urheilijoita. Joo. Se oli hausjärveläinen, muistaakseni hausjärveläinen maanviljelijä. Mutta kun Riihimäellä oli tykistöalue, just. Ja kun se oli läpi treenattu nuori kaveri, niin lääkäri keuhkotautisena pani sen nostomiehen. Tällä tavalla, kun ei ollut iso riski lihava tykkimies aineista. Että eihän ne oli erittäin Hyvä komppania oli tämä, ettei siinä mielessä mitään. Joo. Ja silloin välirauhan aikana kalustoa tuli ja oli. Oli. Silloin saatiin sitä materiaalia maahan, mitä oli ollut tulossa talossa. Niin, sitähän tuli, joo. Eikö Saksastakin alkanut saamaan sitten? En mä tiedä, onko Saksastakaan. Saksa oli pidättänyt. Mitä Italiasta ja mistä Ranskasta, niin sehän ei talvisena aikana perkele päästänyt niitä tavaroita tulemaan. Mutta siinähän niin kuin takki kääntyi ihan täysin. No sitten näin on. Sitten myöhemmin kääntyi ihan toiseksi. Ja sitten vasta alkoi. Tähän tuli paljon, mitä ne oli Ranskasta saanut sotasaaliksi. En muista kuorma-autoja, kun nyt Renaultia, kun ne nyt oli sitten, mitä oli. Ja noin poispäin. Italiasta tuli näitä ternikivääreitä, joka ei perkele ladon seinää edes osannut. Oli niin huono, ettei ihme, ettei napessin, niin sodassa pärjännyt. No sitten tässä tapahtui sitten semmoinen vaihe, että meidät siirrettiin, Mikkelistä siirrettiin Etelä-Suomeen. Täällähän oli niitä kommunistihudinoita, pinon polttamisia ja kaiken näköisiä. Ja muistan hyvin, kun tämä mun tykkikomppania ja PPP-6 siirrettiin Hyrylään. Ja sieltä kerran lähdettiin sitten Karkkilaan. Oli jääkärikomppania ja mulla on yksi tykkijoukkue, kun ajettiin Karkkilaan, niin kyllä siellä sitten taas hiljentyi hommat. Että me jouduttiin tämmöistä tekemään, se oli varmistettu tämä rikaatin siirto Etelä-Suomeen, ihan näitä. Joudutteko te ihan läheltä näkemään tämmöistä rähinöintiä? No ei. Ne hiljeni sen. Ei muuta, rähinät on ollut, mutta kun me tullaan, niin sitten ne loppuivat. No entäs se teidän porukka, niin kun te tiesitte, että lähdette tämmöistä rähinää. Niin ei, siinä ne totteli, ne oli asevelvollisia, ne totteli, ei minkäännäköistä vaikeutta ollut. Voisiko vaan kuvitella, että asevelvollissakin oli varmaan semmoisia, joilla oli sitten ehkä sidoksia näihin? Ei, en minä muista yhtään mitään kieltäytymistä täältä antanut. Ja, no kaiken kaikkiaan ne semmoiset mielenosuukset sun muuta, niin ne oli aika pienen porukan masinoimia semmoisia.
Se on varmaan sama väki, mikä... Niin, näin on kyllä. Se oli täysin organisoitu ja niin nyt kun oli tavallaan niin kuin monia sanoi, että talvisota hävittiin ja Ryssä oli voimistaan, niin kyllähän se on kommunismi. Herätti päätään. Joo. Vasta sitten jatkosodan jälkeen se sitten vasta nousi, mutta kyllä ne yritti sitten silloinkin. Joo. Sitten nämä tuota PP-prikaatti ja jääkäriprikaatti yhdistettiin, se on 40 syksyllä. Ja minä tulin sitten Kouvolaan, taikka Uuttiin paremminkin. Siellä oli, oli tämä jääkäriprikaatin tykkikomppania. Ja siellä oli komppanian päällikkönä, oli kadetti, upseeri, luutantti Lehto. Ja minä tulin niin sitten varapäälliköksi ja nämä sitten yhdistettiin. Mutta sitten mä lähinkin kadettikouluun tammikuussa. 41. Kadetti, kun se oli, sanottiinhan sitä kurssiksi. Oliko se kurssi vai luokka? Joo, kurssi. Kadettikurssi. 25 oli tämä meidän. Moniko vuotinen se silloin oli tarkoitus olla? 2 vuotta. Joo. En tiedä, oliko se 2 vuotta vai se meidän vanhempi kurssi, joka on 40, se oli vuoden kurssi. Oliko se meilläkin vuoden, mutta kyllä tavoite tietysti, jos se olisi ollut rauha-aika, niin 2 vuotta hän kadettikurssi kesti. Ja kadettikoulu, niin missä se silloin oli? Santahamia. Se oli siellä se. Se oli, tämä meidän vanhempi kurssi oli aloittanut Munkkiniemessä, mutta Santahamina valmistui uudet rakennukset. Että ne oli sitten jo Santahaminassa. No, oliko se, varmaan oli siihenkin aikaan niin kuin nykyäänkin semmoinen valtakunnan niin kuin sotakoulu, missä on parhaat opettajat ja näin poispäin. No näinhän aina pyritään. Niin, et se tuntui, se oli... Iso asia päästä sinne. Oli. Mikä tässä oli minusta aivan erinomaista tässä ohjelmassa, näin jälkeen päätellen, että ei se alkanut niin kuin rauhanajan kadettikurssi niin kuin A:sta niin. Ja mennään O:hon, vaan kyllä me mentiin jo paljon pitemmälle, siis esimerkiksi taktiikan opetus oli se oli jo ihan niin kuin tulevaa sotaa ajatellen. Oliko kadetit kaikki talvisodan käytettä? Oli. Taikka sitten niin, että koulutuskeskuksissa. Meillähän ikäjakautuma oli, me on 16 syntynyt, mutta minuakin vanhempia oli. Mä luulen, että meillä oli vanhin, oli 12 tai 13 syntynyt. Niin, loppujen lopuksi 16 syntyneenä te ette ollut niin kuin, tosiaankaan nuorinta palkkaa. Ei. Täällä nämä siilasvuot ja tämmöiset, ne on 22. Joo. Että muistatteko te nyt näitä henkilöitä, kun siinä siellä varmaan oli semmoisia oikein julkisuuden tai näitä isoja nimiä siinä porukassa? Oppilaina. Niin. Niin, olihan siellä tietenkin meidän kadettikoulun johtaja, Revesti Salmion poika oli. Siilasvuo, poika, ensio. En nyt oikein tiedä. Olihan tietenkin, niin kuin sanotaan, parempien perheiden kakaroita ja tavallisten ihmisten en mä nyt osaa, ei siinä, mä en osaa sanoa, millä perusteella nämä oli sitten valittu oppikouluhan. Siinä nyt on 7 luokka oli siihen aikaan, että pääsi. Siihen maailman aikaan sinne kadettikouluun varmaan oli pyrkiä. Kyllä, sinne oli pyrkiä. No entäs sitten se, niin kuin sanoitte, niin siellä oli tämmöistä varmaan näiden isojen sukujen, rikkaiden perheiden lapsia, sitten oli tavallista, oliko siinä mitään eroa? Ei. Mä en oikeastaan tarkoita sitä, että kadettikoulu olisi suhtautunut eri lailla oppilaisiin, mutta niin oppilaat keskittyivät. Ei siellä semmoista tullut. Joo. Ainoa mikä ero siellä, että vanhemmat yritti simputtaa vanhempi kurssi niin kuuluu, mutta siis niin kuin itse meidän kesken ei mitään. Mainitsittekin tuossa jossain välissä, että kadettikoulussa teitä sitten yritettiin simputtaa. Kyllä ne yritti mutta eihän minäkin olin jo reservin luutantti ja jotkut aina joku semmoinen nuorempi. Niin kuin ajattelin, että ei hervetissä, niin ei vanha enää liikaa.
vastasi simputuksesta. Ai jaa. Joo. Miten, siis muistatteko yhtään sellaista tilannetta, että te kovennettiin tekemään jotakin ja kun te sanotte, että se ei onnistunut, niin tarkoittiko sitä, että te ette tehneet niin kuin yrittäjät? Minä muistan sen, kun jotain joku yritti. Niin. No minähän kieltäydyin. Joo. Ja sitten siellä vanhemmalla kurssilla oli vanha kaaderi oli semmoinen kadetti Välimaa. Joo. Niitä on kaksi veljestä, toinen oli everstiksi ja toinen majuriksi. Ja se oli tämä vanhempi kadetti, oli helvetin hyvä kolmiloikkaaja ja Suomen parhaita kolmiloikkaajia. Joo. No se kutsui minut sitten puheilleen tästä simputuksesta, miten minä siellä sanon suorat sävelet, että minä en ole tullut tänne simputettavaksi, minä olen tullut tänne oppimaan. Mm. Siihen se loppui. Joo. Hekin varmaan sitten ymmärsi, että jos sitä olisi viety eteenpäin, niin jossain vaiheessa olisi järki alkanut soittaa. Joo, näin oli. Eikä sinne häiri. Mutta kyllähän siellä oli sellaisia kloppeja, jotka sitä vanhemmuuttaan, vaikka olivat nuorempia, ne yrittävät. Niin. Kadettikoulusta mulla on yksi niin huono muisto, että oli tämä aamujuoksu. Mm. Oli talvi ja Santahaminas tuulee aina, oli lunta. Ja jumalauta, kun äijä herää ja vaatteet saa päälle, ei paljolta vielä aamupissalla kerran käymään, kun lähdet vitomaan. Siinä oli urheilukentä ympäri semmoinen 10 minuutin juoksu. Kyllä mua on inhottanut aina. No perkele, veri karvallahan suu oli. Mm. Joo. Että tämähän on mahdollisimman epäterveellistä koko tämä homma. Että se on semmoinen inhottava muisto ja omassa jälkeenpäin joutunut hommaa hoitamaan, niin en koskaan hyväksynyt tätä. Joo. Mutta se nyt on, se oli sen ajan tyyli. Niin. Niinhän se oli tuolla asevelvollisena jo, että niin. Ei se ollut juoksuja, ne oli semmoiset aamukävelyt, aamuvoimistelut ja mentiin kääpiökäyntiä ja jätsäyskäyntiä. Niin. Kaiken näköistä, mutta tämä oli juoksu. Joo. Siellä kompuroitiin sitten, että hyvä, että ei jäänä säilyä. Mm. Joo, tällä tavalla se meni ja kadettikoulusta mulla on sieltä yleensä mukavia muistaa. Parasta musta on nämä tanssikurssit. Kadettikoulussa on tänä päivänäkin nämä tanssikurssit. Muistan hyvin, kun semmoinen helmikuun aamu oli ollut pirumainen lumipyry ja ei silloin aurauskalusto ollut sama kuin tänä päivänä. Niin, Santahaminaan ei päässyt linjausta. Ja nämä Inkerikareen hommat oli tuolla kateenet upseerikerhoon. Eikös perkele, nämä vanhemmat kadet keksivät sen, ettei muuta kuin suksille. Mm-hmm. Paremmat saappaat reppuun ja hiihtosaappaat ja jalkaa ja hiihettiin siitä kai 6 kilometriä tulee Santahaminasta Katajanokan rantaan ja siellä sukset pökälään ja saappaat vaihettiin ja reppu suksille ja 2 siellä äijä parissa sitten mentiin 1-2-3 ja sama homma takaisinpäin. Kova oli niin kuin päästä tanssikurssiin. Joo, no eihän me olisi lähdetty, mutta kyllä vanhemmatkaan, niin eihän siellä upseereita silloin ollut, ehkä päivystä upseeri. Mutta ne meidän, siis vanhemmat, meillä oli aina siis joukkueen niin kuin varajohtaja, johtaja oli aktiivi luutantti. Ja sitten oli vanhemmalta kurssilta kadetti kersantti. Oli sitten se ja se hoiti nämä sunnuntaipalvelukset. No te mainitsit tuossa, että siellä se taktiikan opetus ja näin poispäin, se ei ollut niin kuin rauhan aikana, tai rauhan se tietysti oli, mutta tilapäinen semmoinen. Ja varmaan niitä sodan kokemuksia. Niin, nimenomaan. Meillä oli erittäin hyvä taktiikan opettaja, silloinen majori Sotisaari, joka tuolla
Kannaksella oli tappeli Marjamäessä. Se on hyvin kova paikka, Summa ja Marjamäki. Eikö Sotisaari ollut sitten näissä rannikolla? Hän oli kenraalimajuri sitten, hän oli panssaridivisionan komentaja tuolla Hämeenlinnassa. Erittäin hyvä. Ja nimenomaan siis tuo, mikä oli sitten, kun lähdettiin, tuli tämä hyökkäyssota, oli tämä tykistön ja jalkaväen yhteistoiminta. Joo. Se oli sitä ja se oli aivan loistava opetus. Joo. Joo. No entäs sitten vähän ehkä toistan kiitteeni, mutta eikö kuitenkin siinä vaiheessa nämä saksalaiset sitten, kai se niin kuin välirauha oli lopuillaan siinä vaiheessa, sota lähestyi. Emme siellä oikein tiedetty. Just. Emme tiedetty. Mutta sitten kyllä tuli tämä, mä en tarkkaan muista, mutta semmoinen muistikuva on, että kun tämä touko-kesäkuu niin läheni ja, tai tuli sitten, niin kyllä silloin niin kuin tämä, siis meidän esimiesten taholta, joo, oli luultavasti Sotisaari oli niin antanut viitteitä. Just. Mutta eihän me siitä niin paljon tiedetty. Just. Mutta kuitenkin jossain vaiheessa kesää tai siinä keväällä niitä kauttakulkujoukkoja meni siellä pohjoisessa. Niin. Ja varmaan Helsingin kautta. Ja eikö sitä saksalaisia laivoja ollut siinä satamassa? Varmaan, mutta eihän meillä ollut aikaa. Niin. Jos me mentiin iltalomalle, niin tanssimaahan me mentiin. Emme tämmöisiä osattu katella. Joo. No, sitten se sodan läheneminen, niin mitenkäs siellä kadettikoulussa tuntui se? No kyllä se, niin kuin mä sanoin juuri, että kyllä meillä se tuntuma oli, että takaisin otetaan. Joo. Kyllä se siis henkihän varmaan oli tämä juuri. Mutta myöskin sitten, kun juhannukselta sota alkoi, niin kai te jo aika paljon hyvissä ajoin rupesitte valmistautumaan siihen. Että niin no meillähän tuli tämä, musta helvetin hyvin, oltiin siellä ampumassa, oli meillä kraatinheitin ammunnat, ja Santahaminassa sitten siinä luotin. Ja olitte ampumassa? Niin, olin kranaatinheitin ammunnat. Oli, meillä oli kranaatinheitin oppi, oli hyvin esillä silloin kadettina kurssilla. Ja muistaakseni mä olin vielä tulen johtajana, kun tuli hälytys. Hmm. Siihen loppui tämä homma ja siitä alkoi sitten meidän YH-vaihe. Seuraavana päivänä lähettiin sitten. Sen verran tuohon palaisin, että te käytännössä sitten sillä kadettikurssilla opitte aika paljon jalkaväen eri aselajista. Kyllä. Eri aselajista, mutta näistä tykeistä ja kanadien heittävistä konekiväreistä. Niin, no, totta kai meillä oli aseoppi oli myöskin ja nimenomaan oli kanadien heitin ja panssaritorjunta. Nämä oli. Ja sitten tietenkin meillä oli yleistaktiikka, jota opetti Sotisaari, sitten oli jalkaväkitaktiikka, jossa sitten käytiin komppanian niin hyökkäys- ja puolustusjuttuja. Ja hyvin tärkeä oli tykistöoppi, siis tämä jalkaväen ja tykistön yhteistoiminta. Mm-hmm. No. Että tämä oli, mä sanon, että juuri tämä meidän sellainen sen ajan opetus kyllä oli ihan, anteeksi, täyttä. Joo. Joo, täyttä valmistautumista sotaa varten. No kun te sitten lähditte sieltä? Meillä tuli sitten sillä tavalla, että meitä oli jotain 220 iää, niin ja sitten meillä oli nuorempi kurssi, oli myöskin sisällä. Ne oli tullut, ne ei kerran montaa viikkoa olemaan. Niin. Samanlainen määrä, niin meidät sitten oli sijoitettu eri yhtymiin. Muun muassa meitä oli musta enää monta kymmenkuntaa ainakin oli, kun tultiin 10. divisioonaan. Ja Mäntyharjulle muun muassa minä. Siellä oli perustettu reserväisrykmentti ja 43. johonka sitten kun oltiin divisioonassa ilmoittauduttu, niin sieltä sitten siirryttiin komppanian päälliköksi ja 43. Niin, eli
Te olitte sitten, niin kuin, ettei enää reservin luutnantti, vaan yleinen pisteydät luutnantti. Me oltiin kadetteja, joo. Mutta 40, niin, mutta kyllä meille sitten tuli nämä sotilasarvot, mitkä oli. Olleet. Niin. Joo. Niin, että mullakin tuli luutantin viemät sitten, en mä kadettina enää ollut. Mutta tämä meidän kadettikurssi, Mannerheimi, nimitti meidät luutantti AP-virkoihin vuonna 1942. Nyt tämä nimitysoikeus on presidentin. Niin. Mutta jostain syystä se Mannerheimi halusi nimittää meidät. Mutta me ollaan ainoa kurssi, jonka Mannerheimi on nimittänyt. Joo, se, tavallaan hän oli niin kuin, ottanut sen vallan, mutta ei sitä peruttukaan sitten. Niin. Joo. Ja varmaan se aika selvästi semmoinen korkein sotilastaho ja semmoinen niin kuin itseoikeutus oli ehkä siihen ollut. Joo, niin sen takia juuri joo. Ja se oli ihan hyvä, päästiin palkoille. Niin. Eikö samaan aikaan Mannerheim muuttanut nämä ruusukkeiden värit? Niitä oli kahta väriä talvisodassa vielä, oli reservin ja vakinaisen. Niin joo, niin sama väri, joo. Niin oli sitten hopea ja kulta. Mutta sitten ne muuttui silloin jatkosodassa, joo. Joo, en muista milloinkaan, mutta että samat. Just. No, te olitte sitten vähän niin, te olitte jo silloin aktiivia, että saitte siihen kunnon palkan. Sitten olitte sodassa niin kuin palkalla. Vasta 42. Niin just. Siihen saakka me oltiin niin kuin reserviläiset päivärahat. Joo. Mutta sitten kun me nimitettiin upseerin virkaan, niin silloin alkoi palkka tulla. Just. No siellä 10. divisioonassa, niin se tuli ihan määrä vahvuuteen silloin. Joo. YH:n aikana. Kyllä. Ja samaten aseistus ja varusteet kaikki oli. Joo, oli. Kyllä me oltiin ihan niin kuin kuulu. Kuka sitä silloin komensi? Se oli Jussi Sihvahtien oli. Niin, siitä lähtien jo. Joo. Hän oli ja sitten hän vasta 4. kesäkuussa hän näitten Valkeasaari-Rajajoen paistelun jälkeen. Joo. Se oli mä haavutun 17. päivä kesäkuuta, niin silloin juuri näinä päivinä Savonjousi tuli meidän komentajaksi. Eihän se Jussi Siivon vika ollut. Näistä päivistä olen aivan vakuuttunut, että siinä on Mannerheimi ja Airot ja muut on suurimpia syypäitä kuin me siellä. Meidät jätettiin heitteille, sanotaan näin, 90. päivä. No me päästään sinne. Niin, päästään jo, ettei siinä. Mutta se 10. divisioona, te olitte rykmentti 43. Joo. Onko sitä komensi? Joo, oli tuo Evestrutti Vänttinen. Just. Joo. Minkälainen, oliko teillä henkilökohtaista, oli tietysti jonkunlaisia kontakteja, kun te komppanian päällikkö olette? Joo, niin, kyllä tuota. Mitä komppanian päällikkö? Kumpa nyt taas muistaa, kyllä mulla on täällä kirjattu. Mulla on ansioluettelo tässä, kyllä mä nyt löydän ihan. Niin se on ja kuitenkin JV-komppanin. Joo, jalkavikomppanin päälle. Joo, 46. komppanin päälle. Olisi toisessa pataljonassa. Joo. Niin, toinen pataljonas on. Ja sitten siirretty JR1. Joulukuussa 11. komppanian päälliköksi. Voisitteko te, onko teillä mitään semmoisia muistoja näistä henkilöistä, sanotaan rykmentin komentaja, pataljonan komentajatasolla? On. Minkälaisia ihmisiä ja minkälaisia, siinä vaiheessa varmaan oli jo aika niin kuin paljon pätevämpää se porukka kuin talvisodassa, koska oli jo sotakokemusta ja tunnettiin, tiedettiin ihmisiä. Nyt tästä Vänttisestä. Niin. Se oli erittäin hyvä kouluttaja. Joo. Mutta hän oli liian rauhaton, osuva. Kyllä se niin. Mä en tiedä, minne se Vänttinen, se taisi tuonne sotakouluunhan sitten siirtyi, kun tämä meidän rykmentti hyökkäsi vain jälkeen. Niin kun kotiutettiin, vanhat miehet kotiutettiin divisioonasta ja jäi vain yksi pataljoona, joka meni tuonne Karjalan
Patalan komentajana meillä oli, se oli suoskuntajärjestön miehiä, majuri Vanonen. Se oli Mikkelin suoskuntapiirissä ollut sotilasohjaajana, poika on muuten kenraali. Eläkkeellä myöskin. Vanonen ei pärjännyt, ei se tuota, käsi vaihdettiin. Joo. Tämä on sinällään nyt mielenkiintoinen kysymys, koska se, tai semmoinen niin kuin asia, koska varmaan on niin, että rauhan aika ja sodan aika on ihan kaksi eri asiaa. Joo. Ja että välttämättä se, joka sodassa kauhean hyvin pärjää, niin ei aina pärjää rauhan aikaa päivästä. Joo, Vanonen, mä en muista ihan tarkalleen. Kyllä se ei se kauaa ollut meidän patalan komentaja, että meille tuli sitten majuri Ryynänen, joka oli jo melkein 2 vuotta kerinnut käydä sotakorkeakoulua, erittäin älykäs. Joo. Vähän arka, mutta älykäs. Ja semmoinen, että ei tapahtanut miehiä. Mm. Aina kun hyökättiin, niin aina oli tulta mukaan. Joo. Ihailen. Oli on kuollut jo monta vuotta sitten restinä. Joo. Joo. Ja hän oli meidän patalon komentaja sitten aivan rytmentin hajottamiseen saakka. Yes. Erittäin hyvä mies. Sitten meidän rytmentissä oli majuri Viiri. Hän on tuttunut jostakin. Mannerheimisti ritariksi tuli. Tuli, oli erään se ensimmäisen patanan komentaja, joka oli taas, hän oli väkivahva mies, oli akateeminen kiekkomestari ja muuta. Ja kovaa tappelia tuolla Räisärässä, kun tuli ryssädivisiona. Silkkiä, muista helvetin, silkkialusvaatteet oli vainajilla. Vastahyökkäykseen ja siellä sitten tapeltiin, niin kun oltiin niin kun sekaisin ja muuten Viiri. Aina kun yksi porukka väsyi, niin se otti toisen ja heilui heinämies. Ritaria sitä tuli ja sitten myöhemmin asekätkiä ja Amerikan armeija emesti. Hän on sitä porukkaa ja kävi tässä joku vuosi sitten Suomessa, mutta mä tiedän, elääkö vielä. Yes. Hänen veljensä oli ilmatorjunta IT-evesti. Yes. Samaa RUK-kurssia kuin minäkin. Yes. Joo. Tämmösiä. Joo. No, siinä sitten sota rupesi lähestymään. No niinhän se oli. Me silloin sitten, täällä oli niin kuin marssilla täältä Mäntyharjulta Lappeenrannan. Mm. Tietämiin ja minäkin tulin sitten perään, niin kuin vähän perästä tultiin tuohon Rutolan kannaksille, joka oli linnoitettu. Joo. Siis tämä Salpa-linja, joka lähtee tuolta Raviolta, niin kulki Rutolan kautta Saimaalle ja niin edelleen. Ja sieltä meidät sitten siirrettiin, kun tämä pieni homma tulla rauhattomaksi, niin siirrettiin Nuijamaalle. Mm-hmm. Nyt jos me voitan vähän, niin jos te olitte Nuijamaalla, niin siitä oli sitten alaspäin, oliko se jo 8. divisioona teistä naapurin? Niin täällä oikealla oli. Niin. Joo. Oli me oltiin Nuijamaa, Kanaja, maantie siinä maisemassa. Siinä maisemassa oltiin, joo. No tässähän tietysti tämmöinen yleinen historiankirjoitus on koittanut kovin usein sitä sanoa näin, että suomalaiset oli puolustusryhmityksessä ja näin poispäin, mutta kai se aika selvää oli kuitenkin sitten käytännössä, että oli se ryhmitys mikä hyvänsä, niin sitä hyökkäystä varten siellä on. Niin, no se oli nyt siinä vaiheessa siirrettiin, varmistettiin ensin, ettei sieltä pääse niin, tulemaan, sitten ryhmityttiin hyökkäystä varten, näinhän se oli. Oliko siinä mitään ennen varsinaista sodan syttymistä mitään rajakähinää tai? Oli meilläkin tämä Vänttinen. Mä tiedän, en ole koskaan selvittänyt sitä. Tietenkin hän luvan sai, mutta mehän hyökättiin
päiviä en jaksa ihan muistaa. Hyökättiin kuitenkin tämän maantieyli ja tarkoituksena oli mennä näitä Saimaan sulkuja. Joo. Niin kuin valtaamaan. Justilansa. Ei ehkä niin pitkälle tähän, mitkä nämä nyt ensimmäiset sulut on tuossa. Joo, kyllä, joo. Niin. Emme nyt niin syvälle varmasti muuttaa näistä tavoitetta. Niin. Ja siinäkin on semmoinen muisto on tässä, kun oli tykistön tulivalmista. Mm. Tai niin ennen sitä, mä olin joukkueenjohtajien ja tykistön tulejohtajan kanssa, oltiin niin kuin maaston tiedustelussa ja oltiin, kun maantie on tässä, niin oltiin täällä omalla puolella 10-15 metriä. Ja tien toisella puolella on tiheä pusikko, eikä siellä ketään ollut, siis meikäläisiä. Me oltiin niin kuin ei kenenkään maalla siinä. Joo. Ja jälkeenpäin, Markus, hyökätään sitten sen maantien yli, siellä vasta paljastuu, että rajamiehet perkele ollut siellä, ryssän rajamiehet on ollut meillä vasta. Mutta minkä takia ne oli niin, ettei ne ampunut meitä. Me oltiin ihan suojattomia siinä. Joo. Ja toinen vaihe on se, kun tykistön tuli, me ollaan, on iso kivi, niin me ollaan niin kuin tämän kiven etupuolella. Perkele nämä granatit. Siinä alkuvaiheessa tulee lyhyinä. Niitä satoi siihen tielle ja meidän keskellä pärkkää. Joo. Onneksi sillä oli yhteys sinne, että sä tulen seisen, eikö meillä mitään pahempia tappioita, mutta siinä ne kaverit, jotka oli lähellä sitä tietä, kun siihen tiellekin tuli niitä paukkuja, niin ne sai sitten sen tärähdyksen. Et muistan niitä 3-4 jää kuule, kun konttas, kun sijat siellä. Ne ei pysynyt pystyssä. Ja niillä oli niin kuin taju kankaalla. Inhottavaa. Joo. Henkilökohtaisesti siinä oli sitten, kun mentiin siihen aikaan, silloin piti niin kuin minunkin olla ihan keulilla. Joo. Ja kun hyökätään, ryssän nämä rajamiehet avaa tulen sieltä, mulla on iso kantoon tuossa edessä. Niin jumalauta, kun se rupesikin se suihku tikkaamaan. Mä sain käännettyä itseäni pois, niin puoli kantoa meni poikki sitä suihkusta. Kyllä oli aivan niin kuin lähellä. Ja sitten jälkeenpäin todettiin, niin siellä oli sektorin, se oli ihan tiheä lepikko. Mutta sinne sektori oli ryhtä merkinnyt nämä rajat, niin ammutaan. Näinhän me mentiin siinä kahakassa sitten, meillä oli nämä 20-milliset panssaritiedon kiväärit ja sieltä ryssä tekee vasta hyökkäystä, tulee sieltä Kanajan suunnasta näillä kevyillä panssarivaunuilla, niin siinä kaveri ampui sillä kiväärillä useita vaunoja. Mä en muista lukumäärää, mutta ei se yhteen jäänyt, ainakin 2-3 se. Joo. No nehän oli niin pirun tarkkoja, että vaikka silmään. Joo. Pitkäpiippunen pyssy. Pitkäpiippunen ja tehokas. Niitä panssareita vaan. No se hyökkäys niin kun tyrehtyi sitten, että se, meidän kohdalla se meni, mutta sivuilla ei mennyt. Ja jostain se käsky tuli, että me täydetään sitten taakse. Tämä oli jo ennen sodan. Tämä oli ennen varsinaista hyökkäysvaihtoa. Joo. Mutta oliko sota julistettu? En minä osaa sanoa. Kyllä varmaan. Olihan se varmaan. Oli. Se oli sen luokan sotatoimien. Niin oli jo. Oli. Joo. No miten sitten, ainakin mä olen ymmärtänyt, että kuitenkin siinä hyökkäysvaiheessa oli jo sitten sitä semmoista kieltäytymistä ja vastahankaisuutta. Ja... Ei silloin ei ollut. Eikä meidän, myös silloin kun mentiin vanha raja yli raudussa, niin ei meillä ollut. Joo. Sitä ei ehkä täällä kannaksella sitten ollut. Ei, se oli tuolla Itä-Karjalla. Ei ollut. Joo. Ehkä kannaksellakin, jos oikein muistan, niin voi olla jossain, kun mentiin niin kuin se vanha raja yli, niin jossain vaiheessa voi olla. Mutta ei meillä ollut. Joo. Ei meillä ollut. Kyllä tuolla
Itä-Karjalassa kyllä oli, mutta olikin paljon väsymystä ja kaikkia semmoista oli ja ymmärtämättömyyttä. Joo. No minkälaisia teidän porukka, komppania, minkälaisia ne joukkuejohtajat oli? Ne oli reserviläisiä. Ne oli reserviläisiä oikein hyviä kavereita. Mulla oli, ketäs mitä muistaisi. Mulla oli muun muassa Totti Kanervaara, oli Viipurin reippaan hyvä jääpalloilija. Hmm. Isä oli Jumperi, joka oli Starkjohanin suuri toimitusjohtaja ja siirsi sen Lahteen sitten ja perusti sen Starkjohanin sinne. Totti oli mulla oikein kätevä poika ja hyvä poika. Se oli komppa, oli tuolta Hirvensalmelta. Se oli pioneeri, hän sitten myöhemmin siirtyikin pioneereihin. Hyökkäys vain, ketähän mulla nyt sitten hitto, kun ei niitä enää jaksa. Auvinen oli Savonlinnasta. Ne oli tämmöisiä meikäläisen ikäisiä 20. Vähän päälle, se on 20-30 väliä. Joo. Mutta joukkueenjohtajat ja varmaan osa ryhmänjohtajistakin oli ehkä vähän vanhempia. No sitten joukkueenjohtajat oli, mulla ei kovin vanhoja joukkueenjohtajia ollut, mutta mä sanon, että kyllähän ryhmänjohtajia oli. Oli reserviläisryhmä. Joo. Oli Mäntyharjulainen. Niin just toi multa jäikin huomatta, että se oli reserviläisporukka kaikkiaan. Joo. En mä entä ikään ollut. Olihan siellä vanhoja miehenkin, joita me sitten kotiutettiin silloin hyökkäysvaiheen päätettyä. Joo. No mitä sitten Kanaojan rähinän jälkeen, kuinka se kehittyi siitä? No se niin kuin jäi sitten meidät siihen, siis tämä meidän divisioona. Sitten valmistauduttiin se siirtämään Ruokolahden. Joo. Mutta siinä oli yksi yö sitten. Semmoinen merkillinen yö, kun me oltiin sitten reservissa siinä pari-kolme kilometriä taaksepäin. Siinä oli takana suuri suo, semmoinen kuivattu suo ja mun teltta-alue oli siinä. Joo. Ja venäläinen alkoi ampumaan sitten, oli tulenjohtokone, niitä semmoisia, jotka melkein niin kuin paikallaan pysyy. Johti sitä tuubea, mistä pirusta se meidän alue oli sitten paljastunut. Ja se rupesi koko yön se mätti sinne perkele kanaatti. Joo. Ja kaverit oli niin viisaita, että nehän hävisi lakos sieltä teltoista pois. Ja muistaakseni Vitikaisen poika tuolta Mäntyharjulta, niin se on taistelu lähettiin. Niin, kun se teltta oli upotettu vähän, niin sehän ei lähtenyt mihinkään. Ja granaatin sirpaleita oli mennyt niin kuin nenän yläpuolelta, niin se vaan säi ja siellä teltassa pysyi. Ja minä tuon Kanervaran Totin kanssa, siihen oli kaivettu niin kuin suojapotea. Joo. Ja oli iso kallio siinä. Monen metrin kallio oli yläpuolella ja siihen juureen oli sitten tuommoinen makuupotero. Me siinä päällekkäin se koko yö. Mutta ajattelin, että oli sitten lämmin kesäyö ja tuuleton kesäyö. Kun se ampui sen granuja niin pirusti, niin se ruutikaasu jäi siihen. Joo. Ja kun siirrytään sitten Ruokolahdelle, niin minä sairastuin. Mulle tuli keuhkoputken tulehdus, lievää kuumetta ja sylki oli aivan kuin mustaa tervaa. Mutta tässä on semmoinen yksi ikävä muisto on sitten. Pojat pääsi iltalomille. Ne kävi Ruokolahdella, joku ukseri kävi Lappeenassa ja muuta ja mä makaan siellä sairaana teltassa. Niin tulee kavereita, tulee sitten. Sitten ei tiennyt, että minä olen siellä, että mun komppanian miehiä, pari-kolme äijää yöllä. Ne rupeaa juttelemaan sen kesken, että taitaa olla perkeleen kova tuo meidän komppanian päällikkö. Ja
ja tuolla tavalla, ja sitten, että kyllä se voi luoti käydä takaakin päin, siis tähän tyytyy. Mä autan kyllä, minä suutuin. En mä siinä mitään, mutta sitten mä otin komppanin aamulla puhutteluun, ja mä panin pataan luhaksi, ja mä saatanan miehen pelkää, että me ollaan täällä tuota, meillä on oma tehtävämme, että mä tuommoista raukkamaisuutta, jota voi käsittää. Enkä ole pelännyt, eikä ole tarvinnut pelätä. Mutta että näinkin voi olla. Joitain, mikä hän tietääkään, ja oli sitten näistä muistuttanut sitten sen paremmin selvää, kun mä oikein tiennyt sitä muuta kuin kuulin tämmöisen ajatuksen. Että puheissa kai tuota oli aika paljonkin sitten semmoisena niin kuin kokkapuheena tämmöiset kellokkaat saattoi puhua. Ja ilmeisesti joitain tapauksia sitten sodan aikana olikin. Varmasti joo. Ihan varmaan on voinut käydä. Kyllähän niitä on tämmöisiä hapamaisia. Ja mistä sitä niissä tilanteissa selvän ottaa, että miten siinä käy? No, niin, tässä nyt oltiin. Sairastuminen oli siinä sitten. Sairastuminen oli semmoinen ohimenevä. No se oli ohimenevä, ei siinä mitään. Muutama päivä meni, mutta harmi tietenkin, ei uskaltanut uida eikä muuta kaunilla. Järven rannalla oltiin Ruokolahdella, sehän on kaunista paikkaa. Joo. Meidän divisioonalla me oltiin päämajan reservissä, ja sitten kun siellä tuota tämä hyökkäysvaihe alkoi, niin me sitten siitä aukosta ilmeen kautta sitten Kaukolaan ja Reisärään, joo, niin poispäin lähdettiin hyökkäämään. Joo. Mutta nyt voisi olla niin, että me voimme Reisärässä, oli helvetin kova tappelu. Ryssän teki vastahyökkäyksen divisionon toimilla. Ja siellä oli ihan puhdas, tämä 10. divisiona joutui tuolta siis tappelemaan ihan tämmöisen, mistä perkele on Jaroslavi. Joo. Mennäänkö sen verran vielä, että siinä hyökkäysvaiheessa, niin mikä se teidän tehtävä siellä on? Mä olin 43. komppanian päällikkö. Just. Ja oliko se silloin, se oli tämä tykkikomppania jo? Ei, jalkaväkikomppania. Just. Joo. Se oli Mäntyharjulainen. Tuossa siis Mäntyharju ja Hirvensalmi, joo, näitä alueilta perustettu rykmentti, ja 43. Ja ne oli ihan reserviläisiä? Ihan reserviläisiä. Meitä toistakymmentä kadettia siirrettiin sinne. Joo. Jäi siinä tehtäviä, kun mä olin jo Talvisodassa komppanian päällikkönä. Tuolla Tolvajärven maisemassa, niin ilman muuta mä tulin sitten komppanin päiväiseksi nytkin. Olin luutnantti, tammikossa tuli reservin luutnantti, minulla 40 yleensä. Minkälaista väkeä se oli se reserviläisporukka? Oliko noin kuin? No se oli semmoinen, niin kuin nyt oli. Laidasta laitaan? Laidasta laitaan, niin kuin maajussit on maanviljelijää ja mettätyömiestä ja renkiä siihen, joo, aikaan. Ihan tämmöistä. Mutta tavallaan tietysti, jos vertaa johonkin kaupunkilaisporukkaan, niin ehkä oli kuitenkin semmoinen tottunut niihin oloihin ja semmoiseen. Joo, kyllä. Käteviä. Just. Tässä esimerkiksi kuvaa on, kun me tultiin Lempaalaan. Joo. Oltiin syökätty raudussa tuota Kirjosalossa, joo, yli rajan. Ja tultiin Lempaalaan, niin siellä oli siellä Novaajassa oli tommonen puro, reilu puro, että siinä oli niin kuin pieniä suvantojakin, pari metriä vettä. Niin äijät tuli esittää mulle, että saako he rakentaa saunan. Kun siellä oli Lempaalahan oli, se oli sitä Pietarin puolustuslinjaa, ja sieltä oli hävitetty kaikki talot, niin jostain ne löysi vanhoja hirsiä perkele 6 tuntia, kun me kylvettiin saunasta. Tämä osoittaa sitä, miten käteviä nämä oli. Ja kun siinä oli vielä, mä muistan, kun oli ihana tunne, oli, kun sai savusaunasta mennä suoraan siihen 2-metriseen virtaavaan puroon. Joo.
Joo, että se on tätä. Siinä muuten oli tuota, siis tähän kuului tähän 10. divisioonaan JR1 ja JR2. Ne oli kumpikin oli tuota, siis asentelusrykmentti ja yksi pataljoona oli reserviläisiä, kaksi oli. Ja tuota, Evesti Maskula oli JR1 komentaja ja Evesti Kääriäinen 2. Ja tuota... Kääriäinen, oliko hän tämä sama Antti Kääriäinen, joka oli sitten divisioonan? Joo. Ja tuota, Maskula oli prikaatin komentaja siinä 44 Taipaleen joilla oli prikaatin puolustuksessa. Ja tuota, niin siinä kun Kirjasalon yli, siis raja yli ja Rykkönen hyökkäsi, niin tämä kultamitalli hiihtäjä Jalkanen oli tämän Järykkösen, en muista minkä, oliko se rykmentin vai jonkun pataljoonan, ei se oli Mäntylän pataljoonan jääkärijoukkue, että se kersantti ja se astui miinaan ja kun kaatui, meni toiseen miinaan ja kuoli siihen, kaatui. Tämmöinen vaihe oli siinä kahdessa. Joko me oltiin, sitä ei tullut kerrottua. Sitten tässä oli semmoinen vaihe, kun me tuota, oltiin siis Räisälästä hyökätty Kiviniemeen, sinne vanhoille kasarmiin, se oli IP4, oli ravaajan joukko-osastolle kasarmialueelle ja tuota, sitten kun jatkettiin aamulla hyökkäystä Kiviniemen silloille, niin siinä tuota, oli helvetin lailla miinotettu sen maantien molemmin puoli ja tuota, ne sillat pantiin siinä meidän nenän alla ilmaa sekä rautatie että maantiesilta. Ja se oli, kyllä oli helvetinmoisia paukkuja, että miehet, jotka oli siellä lähimpänä, muista kun tämä seisoi sinne maantiellä, niin ne kerta kaikkiaan ilmanpaineesta kaatuvat ja vaurioituu myöskin tietenkin, koska tasapaino elimet. Kun me tämä Kiviniemestä sitten oli tuota hyökätty tai päästy tavoitteeseen, niin. Sen verran sitä Kiviniemestä. Miten sitä, pääsikö niitä sillan romuja tehtiin yli sitten? No sitten myöhemmin, mutta ei siinä vaiheessa. Me ei pystytty jatkamaan. Sittenhän Pajarin divisioona sieltä ylempää, nehän rakensi tämmöisen pikaponttoni sillat ja ne hyökkäsi sitten sieltä Pasurin kankaalla, koska se oli tuota... Joo. Mutta tuota, meidän, niin kun meidän hyökkäsin pysähtyi siihen, ja JR1 hyökkäsi meidän vasemmalla puolen tänne Taipaleille, Taipaleille päin. Ja jostain syystä mun komppania kärrättiin, tuli kuorma-auto ja me ajettiin Terenttilään saakka, perkelee kenenkään maalla ukoon. Niin. Ja tuota... Ja jälkeenpäin harmitti, kun vähän liian aikaisin jätettiin autot, joutuivat kävelemään tuota sinne Taipaleikki-maastoon. Ja taas oli niin huono tuuli, että ryssää oli siellä, niin kun vetäytyi kaikilla kiireillä, niin oli rakentanut sinne semmoisen tilapäisen sillan, niin taas perkele pani sen sillan meidän nenäalle. Mutta kyllä no jälkeenpäin ja silloin kun tultiin, niin kyllä se oli juhlallinen tulla sinne Taipaleen joille jumalauta, kun oli kerta kaikkea, kun niittokoneella oli metsät. Oli tuota, talvisodassa meni ja siellä oli sitten miehiä, oli siis kaatuneita, jotka oli jäänyt taisteluhautoihin, niin oli tuota suoskuntapukua, oli hiihtokenkää näky. Ja niitähän, näitä vainajia sitten, kun tuntolevi oli, niitähän siirrettiin sitten kotiseudun multiin huomattavat määrät siellä. Eli silloin venäläinen ei siellä sitten sen kummemmin ollut mitään tehnyt, ei varoittanut? Ei mitään, ei siellä ollut mun nähdäkseni. Me entiin kovin kauan oltu. Meidät sitten, siihen tuli JR2, tuli täältä Laatokan rantaa myöten.
Ne tuli pikkusen myöhemmin kuin me, että kyllä tämä mun komppania oli ensimmäisenä, oli taipale jo. Joo. No siinä ei sitten tässä Vuoksen pohjoispuolella ollut sen kummempaa rähinää, että ne venäläiset meni. Ei ollut. Sitten kun ne oli lyöty, joo, niin niitähän kyllä mullakin on tuolla jossain valokuvia, kun niitä vankeja tuli sitten. Niitähän tuli sitten jälkeenpäin, kun niillä oli nälkä, niin ne tuli nuotiolle ja syömään. Joo. Ja jostain syystä mä sain niin kuntoisuuslomaa. Minä, no mulla oli, kyllä minä mitään anonut enkä muuta, niin mulla annettiin muistaakseni viikon loma tuota siinä vaiheessa. Mm. Et sitten tämä meidän 43 niin kun, ja 1 ja 2 niin jatkohyökkäystä sitten täältä Pajarin jälkiä myöten sitten Valkijärvelle ja Rautuun tänne Kirjasaloihin. Niin sieltä Terenttilästä teille tarvittiin sitä lomaa ja... Niin, sitten kun me oltiin niin kun päästy tavoitteeseen, kun JR2 tuli, niin me tultiin sitten pois. Just. Takaisin autoilla tultiin Kiviniemeen ja yhdyttiin pataljoonaa. Se oli tämä mun komppania vaan, joka että sinne ei muita tullut. Mä tiedän, mulla on vieläkään selvinnyt, kai se silloin oli selvää, että mä muista, minkä takia nyt sitten kuitenkin pantiin. Joo. Vaikka JR1 tappeli vielä metässä, kun tämä tie kun meni, joo, se oli aika jännää, mutta mutta ryssä oli niin paljon sekaisin, se oli lyöty niin kerta kaikkiaan sekaisin, että ei siellä ollut mitään järjestäytynyt vastarinta. Se auto taitaa olla aika haavoittumainen paikka autolla vai? No kyllä se varmaan on, jos sieltä puskasta ruvetaan ampumaan paikkaan. No miten sitten, menitte sitä siinä vaiheessa sitten Kiviniemestä yli vai? Ei. Me niin kuin nuoltiin haavojamme ja levättiin, kun oli monta päivää tapeltu. Joo. Ja mä en enää sitten siinä vaiheessa voi sanoa, koska se tuli niin äkkiä se komennus. Mulla vaan pataljoon komennus ja Simo Sinusesta ja lomalla. Muistan paikalle, että mä kaiken maailman ei ole mitään kyytejä ollut, kun se piti itse hankkia, mutta ainahan niitä meni kuorma-autoja tyhjänä ja noin poispäin tällä tavalla sitten. Ilmeisesti Lappeenrantaan tai sieltä sitten junalla jotain tänne. Joo. Mukavaa, se oli käydä helsingiläisiä tyttöjä katsomassa, se on selvä. Joo. Oliko sitten tuo JR1 ehtinyt tai 43 sinne Lempaalaan? Ei. Me tultiin, siellähän oli, se oli höyden muistan, kun mä tulin sinne Rautuun. Rajan, siis vanhan rajan pintaan, niin tämä meidän pataljona oli fantastisen iso kuusikko, missä oli nämä, siis tämä pysähtyminen ja sitten järjestäytyminen hyökkäystä varten yli rajan. Ja siellä on nyt sitten yksi semmoinen tapaus, joka silloin kyllä töltä kaikkien nosti veret pintaan ja tukan pystyyn. Me saatiin täydennys. Mulla oli silloin komppanian vääpelinä, komentoryhmän johtajana oli Siveeniä. Se on näitä papi Siveeniä, niitä samoja sukuja, Susi Taipale, niin poispäin. Mä helsinkiläinen, vähän kaiken. Se oli jo vähän iäkkäämpi, tuommoinen varmaan lähellä 40 maailmaa paljon nähnyt kaveria. Ja mä olen siellä teltassa, niin se tulee ilmoittautumaan, kun on 2 haavoittunutta meikäläistä, niitä täydennysmiehiä, käsiin ammuttu, ja jotka kertoo, että hän meni, siinä oli lähde jossain, että meni lähtelaakin vettä, jossa partti yllätty. Vähän me sitä uskottu, mä vinkkasin siten, että selvitäpäs tämä asia, ja ei mennyt kuin hetken, kun äijät tuli itkien. Perkele ampuvat toinen toistaan. Tahalla. Joo. Vaan päästäkseen. Joo. Mä suutun niin jumalauta. Mä kirjoitin niitä vaimoillekin, että kaiken näkee. Tai ei ole tommoset miehistä, joka ei meitä puolusta. Ja... Tämä oli ainoa tapaus, mitä me ollaan talvisodan ja jatkosodan aikana ollut tämmöinen itse
se ampua. Sehän ei ilmeisesti kuitenkaan mikään ihan tavaton tapahtuma, mitä kai jonkun verran oli. No niitä oli, ei niitä hyökkäysvaiheen aikana niinkään paljon ollut, mutta kyllä niitä se on 44 kesällä oli tämmöisiä. Joo. Vaan mulla on kadetti veljiäkin on. Joo. Ja tietää syyttäjä Santavuoren mies, se on tuota sama kadettikurssi ja menetti upseeriarvo. Joo. Joka, jos muistatko, joka teki tämän radioreportaasia. Joku nimi on tuttu. Ja joo. Muun muassa hyppäskö se koneella laskuvarjolla ja mitä radio tekee muuron tämmöisiä ohjelmia. Näin ei sitä tarvitse tuonne, mutta niin. Tämmöisiäkin on ollut. Joo. Se on pelko inhimillistä. On toki, ja tämä se tietysti niin äärimmäistä touhuun. Että kyllä niitä varmasti siis jonkun verran vallan, eikä mikä ihme, se on niin mahdoton sen 44 vallankin niin. 90. päivä. Että kyllä ei se mikään ihme, vaikka siellä tämmöistä tapahtuu. No miten sitten siitä raudusta, niin olitteko te ette ollut sitten niin kuin kärkenä siinä enää, vaan menitte? Mä en muista, oliko se J. Rykkönen, kun se meni keulilla. Siinä ei ollut paljon mitään vasta. Joo. Ei siellä ollut, mutta kato, kun se oli vanha raja, niin se oli miinutettu. Ne oli pahimmat ne miinut, miinakentät siellä. Joo. Et niitä tappioita tuli kyllä. Joo. Eikä ei siinä ollut, se hyökkäys oli suhteessa rauhallisesti. Että siinä ei mitään suurempia tykistövalmisteluja ja muita. Joo. Muita ollut ja sitten se pysähtyi siihen linnoituslinjan eteen, joo. Mikä oli Ryssällä Pietarin Leningradin suojaksi, oli rakennettu. Joo. Ja nehän oli, eihän siellä ollut miehitystä eikä paljon mitään ollut siellä. Pelkkä jos olisi haluttu, niin mehän olisi menty läpi ilman muuta. Ei siellä ollut Ryssällä miehitystä. Joo. Tietenkin siellä oli niin kuin vakinaiset vartio tai joku tämmöiset, mutta varsinaisesti mitään. Joo. Mitään ei ollut. Ja siihen me sitten ruvettiin, Lempaalla on, se on tämmöistä kanjonimaastoa. Joo. Ja niin siellä ruvettiin sitten kaivautumaan. Helppo oli kaivautua ensin taisteluasemat, tietenkin miinoituksia ensimmäiseksi. Ja, joo. Ja sitten tietenkin näitä espanjalaisia ratsuja ja muita. Joo. Ja konsuja, kaikkia tämmöistä. Tämä oli loppusyksyä sitten. Se oli loppusyksyä, niin. No, mehän tultiin elokuussa, kun tultiin vähän elokuussa. Niin. Sitten, siinä oli pitkältä sitä. No sitten tässä tapahtui sitten, nythän kotiutettiin määrättyjä vanhempia ikäluokkia. Ja tämä iän 43, siihen kohtiin, siis kaikki nuoremmat miehet tuli Viirin pataljoonaan. Viiri oli vanhemmista ritarista. Ja vanhat miehet ja osa sitten myöskin ihan ykköseen. Joo. Ja sitten nämä vanhat miehet koottiin tähän meidän, siis se pataljoonassa minä olin. Ja se kotiutettiin sitten joulukuussa. Joo. Että mehänkin tuon Mäntyharjulle vietiin porukka sitten. Joo. Ja teitä ei kotiutettu? Ei tietenkään, että ei. Me paljon tultiin sitten. Mä tulin järkköiseen kopparien päivityön sitten. Tammistoon 3. pataljoonaan. Eikö sitten se rajajääkäripataljona tullut siihen johonkin? Rajajääkäripataljona oli Lempaalajärven toisella puolella. Pohjois-puolella. Mm, se oli täällä siis. Kapujärvi siellä. Tuleeko sen pohjoiseen tai itään? Joka tapauksessa Laatokkaan päivässä. Lempaalajärvi oli siinä järven toisella puolella. Joo. Ja Rykkönen oli sitten tässä Lempaalajärvestä sitten tänne koti-Suomeen päin. Joo. Muratta ja Lappalaisen mäki, mitä näitä nyt oli, niitä kukkuloita siellä sitten. Ja meille muodosti sitten sillä tavalla, että oli 3 pataljoonaa. Joo. Niin oli maarintama, se oli siis Leningradin suuntaan, joo. Sitten oli meririntama, joka oli Lempaalajärven, ja kotirintama, ja se oli reservipataljoona. Ja nämä vuorotteli sitten koko tämän ajan tällä
se oli varustautumista ja pientä kahakointia. Ja siinä oli muun muassa tässä maarintamalla oli munakukkula ja se vaihtoi hetkinen. Niin meidän aikana, niin kauan kun me oltiin siellä, niin 2 kertaa vaihto-omistajaa. Joo. Siinä oli, ryssäänpäin oli loiva pikkärinne ja sitten oli hyvin syvä kanjooni ja ryssä toisella puolella siinä ei ollut 50 metriä enempää pesäkeittöväliä. Ja mä muistan, kun sitten vastahyökkäyksellä otettiin takaisin silloin 42 keväällä, niin sitä vastahyökkäystä, siis sitä iskujoukkoa johti Männikki Mäkinen. Mm. Myöhemmin oli istuneiden papertehtaiden johtokunnassa. Joo. Matti Mäkinen, töysäläinen, kuiva, hoikka, keuhkotautisen näköinen kaveri. Mm. Matti sai Lauri Lehtinen Los Angelesin 5000 kultamitalin. Mies lahjoitti kultamitallinsa annettavaksi Kannaksen, siis hyökkäysvaiheen jälkeen Kannaksen rohkeimmalle joukkuejohtajalle, ja Matti Mäkinen sai sen. Ja mä muistan tästä hommasta sen, kun meillä oli tuolla Rautjärvellä oli Aatti Ukko Vainaja ja sitten Metsäliiton metsähoitaja Vainaja, hänkin nyt Kostilinho, niin me ostettiin sieltä semmoinen 40 hehtaarin metsäpalsta ja tehtiin sitä yhtyneiden kanssa kauppaa. Ja siellä kerholla mä sitten kerron, Martti Mäkinen oli silloin Simpeleen tekninen johtaja. Mm-hmm. Myöhemmin oli paikallisjohtaja vuodet. Kerrostettiin, että mikä mies tuo Matti Mäkinen on. Mm-hmm. Se oli Jämsästä ja metsähoitaja, mikä pyrkkulle olkoon mikään nimi hyvänsä, mutta hän myöhemmin meni sinne, oli Jämsän säästöpankin johtajana isänsä jälkeen. Pam. Pelkkä pampuutta on. Mm-hmm. Tai, no se on silloin. Ja kerron sitten tämän. Ja tämä juttu sitten meni aina Valdeenille saakka. Mm-hmm. Ja kun Matti täytti 50 vuotta, niin Valdeen toi Lauri Lehtisen onnittelemaan Matti Mäkistä. Joo. Joo, siinä vastahyökkäys, se oli se munakukkula, siis tänne omaan päin, se oli hirveä juttu rinne, ja Korsu oli siellä aika ylhäällä takarinteessä. Se oli täysin suojassa, ja sinne ilmapommitus oli ainoa, jos se olisi. Mikään tykistö ja granaatti heiti ammukkaan. Mm. Mutta ei se ollut hehtaaria suurempi se, mitä siellä nyt se vahvennettu joukkue oli. Joo. Ja kun Matti teki sen vastahyökkäyksen, niin 132 vai 136 ryssäruumista jäi siihen. Joo. Että se tuli väkevästi se ryssä, koska meikähän ei ollut kuin se vahvennettu joukkue. Joo. Mulla oli niin onni, en tiedä mistä johtui, mutta Silloin kun meillä oli se maarintama, niin mä olin aina komppanian kanssa, se munakukkula kuului ja sitten se Pietarin johtava, Lenköön johtava tie. Joo. Niin oli niin kuin mun komppanian aluetta. Mutta ei se koskaan se ryssi meidän aikana yrittänytkään. Joo. En tiedä mistä johtuu. Sitten ne vielä, kun meidän sitten tämä 10. divisioonahan siirrettiin Vammelsuun Taipalle linjalle linnoitustöihin 43 syksyllä, niin kyselyssä vielä sitten munakukkulaa yritti jälkeenkin päin. Vielä kerran muistaakseni 30. Näitä munakukkuloitahan oli niin monessa paikassa. Niitä oli Rukanjärvelläkin se kiskiskukkulat, munat sekä makkarat. No mites ne linnoitustyöt, niin minkälainen se tunnelma silloin 43? Tästähän paljon puhutaan, että kun tehtiin linnoitustöitä toisessa paikassa paremmin ja toisessa huonommin ja ei kaikki ollut niin tosi.
tosissaan siinä hommassa, että oli sitten mä en tiedä, kyllä meillä oli, ne mitoitettiin määrätty siis urakka. Joo. Oli urakka hommaa. Joo. Ja tuota, tietysti jos äijät teki urakan nopeasti, niin sitten oli vapaat. Mutta oli... Kyllä, sitä rakennettiin, en mä, mua on vaikea sanoa, ainakin täällä meidän, ja silloin tuota, siis mä olin jo silloin 42 syksyllä siirtynyt tykkikomppanian päälliköksi. Joo. Tämän 32 tykkikomppanian päälliköksi, ja tuota... Eli se oli jo sitten divisioonan. Niin, se oli divisioonalainen, mutta sitten tuota... siellä linnoitustöissä, niin tämä mun komppania oli alistettu IR 58 juvarrytmeellä. Se oli siellä, IR 1 oli täällä, siis Kivennavan, Lahijärvi Kivennava, siellä päin. Ja tuota, kyllä meillä Juvahan oli helvetin, se oli kova äijä. Se vaati tervehtimiset, se vaati siisteyttä. Ei siellä lormistu millään tavalla, että se sama koski myöskin, koska me oltiin alistettu, niin koski myöskin meidän komppania. No miten oli, toisaalta voisi kuvitella, että jos johtaja on tuolla lailla tarkka ja tuota, asemasota ja sota on jatkunut pitkään, niin se ei varmaan kaikkia miellyttänyt sitten. No ei, mutta tuota, jälkeenpäin tieni ajatellen nämä porukat, joissa on ollut hyvä kuri, niin on tapellutkin hyvin. Joo. Että kyllä se vaatii, mitä näin jälkeenpäin voi ajatella, että kyllä se olisi enemmän pitänyt koulutusta olla tuota, että se ei, yksin se linnoitushomma, niin se ei niin kuin kokonaisuutta palvelu, että enemmän olisi pitänyt olla koulutusta. Joo. No miten se tykkikomppanian homma, niin teillä oli ensin näitä 45 millisiä vantaneita. Ne oli niitä, tai ne oli näitä Bofors-ja. 37. Niin. Ja sitten me saatiin silloin, nyt sen maaliskuussa me saatiin nämä 75K40. Just. Ne oli erittäin tehokkaat tykit. Saitteko te harjoitella? Kyllä, me harjoittelimme, kun se oli pakko kalustoa. Niin. Tutustua, kun se oli uutta. Jos. Ja ammurihan meni tietenkin koeammunat ja kaikki. Joo. Kaikki tuota... Se oli ainoa hankaluus oli, että se oli, kun se 1600 kiloa painoa oli perkele, niin eihän sitä... Se oli vaan hankala liikutella. Joo. Tykissä ei mitään vikaa. Se oli tuossa juuri tuo Rikaniemikin, kun lukee tuon sen kertomuksen, niin se siinä tuota, uudella kirkolla Peippolan suoralla, niin ne 1800 metriä matkaa, kun ne ampuivat kahdella tykillä 5 valvoa. Joo. Että se oli, ja näin muista Rytönen nyt puhuu, että 15 kilometriä kantama. No sehän, voihan se olla, kun oikein suurilla kulmilla ammutaan, mutta tuota, ne jaksa, eihän panssarit ole liikaa näin, mutta että se oli tehokas. Siinä oli tämmöinen Wolfram karbiili ammus. Joka kyllä lävisti tuota minkälaisen panssari hyvänsä. Eli siinä oli sisällä joku ydinkova ydin. Niin, ja sitten siellä oli myöskin oli tuota, näitä niin kuin kahdenlaisia panssariammuksia, ja sitten vielä oli sirpaleet myöskin. Joo. No niin, ne oli sitten niin kuin riittävästi ammuksia. Joo, näin. Oli, ei niissä ollut. Ei niin, tuossa tuon Rykäniemen toivottiskuup, joka on kirjoittanut tuohon, niin se on tietenkin ottanut selvää, minä niitä olisi muistanut. 235 kappaletta, kunhan niitä tuli kaikille. Multakin meni komppaniissa, meni 9 kappaletta. Nämähän jäi pökkäle heti silloin kesäkuun 90. päivä hitolla, niin sieltä suolta sai satoja maatalouskoneita ilmassa ja semmoinen tykki tuli, niinhän niitä joku meilläkin oli nämä Molotoviksi näitä kevyitä kuorma-autoja, jotka oli vetolautoja. Millä sillä ne sieltä poistaa. Ja sitten se oli tuota, silloin viivytysvaiheen aikanakin oli, kun se oli vietävä niin eteen, että miehet pysyivät, kun ei ollut vielä oikein panssarikauhuja eikä näitä. Niin
eihän sitä, jos se ampui muutaman kerran, niin siinä oli heti helvetimoinen tykki tuli sen päälle. Joo. Se oli pakko pitää. Niitä on esimerkkinä, kun silloin kun me oltiin vetäydytty ja ollaan Vammersuun Taipaleen linjan takana uudella kirkolla. Vammerjärven rannoilla, siinä musta enää sitä kylää, missä meidän koppani oli. Juuri oltiin saatu uudet tykit, siis täydennykset, kun meitä jäi hetkinen 3 vai 4, kun niitä jäi sinne että mulla oli siis täydet tykit, kun ryssä tuli se läpimurron tai vammalle taipaleisiin ja siellä Mustamäen kautta. Joo. Ja me ollaan juuri siinä kilometrin 2 päässä, mistä ne tuli tämän Vammerjoen yli. Mm. Ja niitä oli muutama 10 panssarivaunua, en mä nyt osaa laskea tai päästy laskemaan niitä. Ja mun komppania sai hälytyksen, juvarytmentti oli siinä myöskin. Mm. Ja multa lähtee joukkue, pojat vetää tykkejä maantietä myöten, kun ei muuta kuin se tie ja mettä, eihän. Mm. Niin siinä heti tuli, kun siellä ryssän panssarit oli suoran päässä, heti me tuhoutui yksi tykki siitä. Joo. Nyt se oli eihän me osattu siinä vaiheessa vielä, että meillä olisi ollut valmiina asemassa, jos on vähän toinen asia. Niin. Se oli niin helvetin yllättävä se ryssän hyökkäys, kun me nyt oltiin kuultu 90. päivästä tykki tulta aivan ilmapommituksia, niin se oli meistä niin pieni se ääni, mikä oli, kun se ryssä pääsi. Mutta kun siellä oli se Jahnukaisen pataljona ilmarata, 4-5 kilometriä, sillä oli se pataljonan puolustuskaista leveys. No kyllähän siitä läpi tullaan. Aloitettiin niin myöhään tämä linnoittamishomma, että se ei lähestulkoonkaan. Se oli teitten suunnilla, oli vahvaa, mutta sitten nämä välimaastot, niin eihän siellä ollut paljon mitään sinne. No jos mä vähän tosiaan taaksepäin ja niistä linnoitustöistä, niin sikäli kun mä muistan oikein, niin 10. divisioonahan siirrettiin sinne etulinjaan juuri ennen sitä suurryöttöä. Joo, me otettiin hetkinen, oliko se 15. päivä vai 20. päivä toukokuuta, otettiin rintamaa vastaan. Joo. No oliko silloin jo, miten siellä niinku ihan etulinjassa ja rintamalla, niin oliko siinä nyt semmoista makua, että siitä joku rähinä tulee? Oli kerta kaikkiaan. Ryssä muun muassa, siis ensinnäkin nämä asemat, niin. Ne oli aivan väärässä paikkaa, kun ne oli soilla. Joo. Tahasilla soilla, jumalauta, ja aukeet takana. Ja erittäin huonokuntoiset oli korsut ei mitään kestä ammuksia eikä mitään. Ja samaten taisteluhaudat, niin kun osittain oli suolla ja muuta, niin ne oli heikossa kunnossa. Ja yhteydet taakse, helvetin vaikeita. Niin johtui se varmaan osittain siitä, että oli niin paha paikka, että siellä päässyt linnoittamaankaan niin. Niin, ja kyllä se oli laiskuudesta. Siellä rakennettiin kivenvallimalla elokuvateattereita ja kaiken näköisiä. Joo. Tämmöistä hommaa paljon enemmän olisi voinut tehdä. Meillä oli kauheat hommat siellähän oli Rajajoki täynnä tukkeja, mitä oli kaadettu ja uitettu, että olisi voittu vahvistaa taas se meidän pehentä keri. Joo. Mutta siis kaikki, siis monella tavalla näki, että siellä valmistellaan hyökkäystä. Nehän oli suhteellisen kaukana oli ryssän asemat siellä. Niin sieltä tuli niin kuin kaivettiin suoraan. Sitten taas näin päin niin kuin valmiita rynnäkköhautoja. Joo. Sitten tykistä oli tikkaamista. Joo. Siis ammuttiin näitä siis taulukoita. Joo. Ja lentokoneet, siis maatalouskoneet, niin tuommoisia suoraviivaisia syöksyjä koko ajan.
yksi. Mehän oltiin aivan varmoja, että se tulee sieltä. Mutta eihän, eipä se siellä ole Laatikainen ja Päämaja uskomatta. Joo. Mutta teille ei tietysti siitä, että te siellä rintamalla tienneet, että mitä Laatikainen on mieltä. Tai puhuttiinko niistä asioista? Ei. Mä tiedän sen enempää, mitä jälkeenpäin on. Kun nyt esimerkiksi 9. päivä, mä vaan kerroin esimerkkinä, kun mä hyvin toisin tämän näistä jutuista ja tutkin näitä kaikennäköisiä ystävien kirjoittamia, Eversti Koskimaan ja Eversti Lappalaisen ja tuo 58 ja Ierykkösen näitä kaikkia tutkin, niin nyt kun esimerkiksi Laatikaisesta, vaan esimerkki, kun Eversti Hautala, tämän Heidi Hautala isänmaa, niin oli määrännyt siellä armeijakunnan esikunnassa, että noita suojakuoppia poteroitu kaivamaan. Niin Laatikainen näkee, kun ukko joku lähetti kaivaa siellä, niin sanoi, no mitä tässä on myös. No tuo esikuntapäällikkö käski kaivaa suojapoteron. Ei niitä tarvitse, menkää lakasemaan pihamaan. Joo. Ja se on niin kuin tuo Eversti Tarkki, joka on kirjoittanut näistä, se oli tässä Kentin rikallisessa karittimessa. Se oli tässä meidän Viirin pataljoonassa, joka oli se oli hyökkäysvaiheen meillä. Niin, ja Kentin prikaati menetti sen Viipurin mukamas, niin se on niin sattuvasti sanoa tästä, kun sä tutkit Laatikaisen esikunnan touhuja, että siellä saunottiin, ryypättiin ja huorattiin. Se on näin. Ja. Laatikainen ei käynyt 1,5 vuoteen, kävikö se Estivisionan komentopaikalla. Joo. Ja siitäkin tehtiin vaan menetämiskysytä. Niin. Ja sodan jälkeenhän se vielä säädyttiin itse asemassa. Kyllä, mutta kyllä se on heikko. Mutta niinhän se on pääsikunta, päämaikin. Siellä ainoa viisas mies oli tämä Eversti. Joka oli aivan vakuuttunut Ryssän hyökkäyksestä. Ja vaati Kannaksen linnoittamista huomattavasti aikaisemmin. Mutta jostain syystä Marski kaikella kunnioituksella halusi pitää niin kuin rauhan panttina Itä-Karjalaa. Ja siellä oli aivan törkeästi liian paljon joukkoja verrattuna Kannaksen, jossa sota ratkaistaan, totta kai. Ja sehän oli tosiaan se PSS-linja sitten taas siellä Sammatuksessa ja siinä se oli valtavan... Niin. Voimakkaasti kenttäriin. No siellähän vielä melkein taistelematta jäivät ja annettiin ne asemat. Joo. No sinne vajaata kuukautta ennen sitä suurhyökkäystä joudutte, niin tehditte kuitenkin jotain linnoittajia teidässä? No koko ajan tietenkin tehtiin mahdottoman kovasti sitä työtä, mutta nythän on, totuushan on se, että siellä kuitenkin tuli suhteellisen pienet tappiot, tuli se 90. Se johtui siitä, että kun oli hiekkamaata ja oli suuri, niin se sirpalin vaikutus ei ollut niin suuri, ellei se ollut täysosuma. Mutta tietenkin se satanamoinen pelko, ja kun siellä monta 10 tuntia olet tykissä tulessa ja ilmapommituksissa, niin on. Jos oikein kenenkään hermot. Ei varmalla, mutta tietenkin se, joka siinä oli monta vuotta ollut, niin se niin kuin tunsi paremmin. Me olemme kerrottu olemaan 3 viikkoa siellä. Joo. No miten se sitten, se alkoi niin kuin napista painamalla silloin 9. päivä? No se alkoi silloin. Missäs tuo olitte silloin? Minä olin, mulla oli semmoinen vaihe, mä otin silloin nämä asemat, semmoinen kapteeni Laada on komppania. Laada on näitä johtavia SS-miehiä, oli varatuomari, minkä Tampereen kuvakuutusyhtiön, muista enää minkä toimitusjohtajan mehän oli. Laadalta otin vastaan ja Laadan, ja siis se komentopaikka ja huolto
ja reservijoukkue oli Terijoilla. Mä muistan enää sen poliisin nimeä, jonka talossa minäkin sitten asuin. Joo. Ja Laada jätti perinnöksi puoli tekosen korsun, komentokorsun, joka oli sinne sitten pari kilometriä etulinjan takana, jota parhaan siis rakennettiin, mutta se ei kesinyt valmiin. Joo. Kyllä mä muistan sen aamun, Pirun kaunis aamu, tuo 9. päivä aamulla, ja pimennysverhot oli ikkunassa, kun oli valosatsa ja unta. Mä ihmettelin, että helvetin paljon kärpäsiä, sellainen surina rupesi kuulumaan. Ja kylmäinen rappu sille, ne olikin kärpäsiä taivas täynnä, missä pommilaivat, pommikoneet paino takaisin, ja sitten alkoi se jytin. Joo. No pommitettiinko siinä ihan sinne, niin sille tasolle saakka, missä te olitte? Ei. Tämä 9. ja 10. päivän ryssän tulimyrsky kohdistuu korkeintaan rykmentin komentopaikallessa. Joo. Mutta pääasiassa juuri Petunnan pataljoonien niska. Joo. Ne oli niin hyvin tiedusteltu ja näkihän ne helvetti, ne oli valokuvattu. Niillähän oli taipallekin linja, niin joka perkele linnoitus ja kaikki oli kuvattu. Joo. Ja sitten oli täysin selvillä ja se koko tulimyrsky kohdistui sen etulinjan päälle, kerta kaikkiaan. Ilmapommitukset ja ne helvetin muista tyvistä tulet. Ja joo. Mä muistan, kun mä silloin 10. päivä aamulla, kun... Jostain 9. tai 10. Ei kun 10. päivä aamulla. Kun meillä ei ollut mitään tietoa, mutta mulla rupesi komppanian miehiä tulemaan Alikantroskasta ja kertovat, että ryssä on Valkeasaaren siellä hyökännyt ja ykkösen ja mennyt ties kuin pitkälle ja se oli ihan täysin epäselvä, eikä mitään ollut niin kuin yhteyttä divisiona komentoon paikka. Ja siellä oli tämmöinen, musta enää minkä pirkkinen rykmentin numerolla se oli, mutta joka tapauksessa edesti haanterä. Semmoinen rykmentin esikunnan jäännös oli. Tämä oli nimenomaan sen ykkösen. Ei. Tämä haantera oli niitä, jotka oli hyökännyt tänne. Siis jo niin aikaisessa vaiheessa. Siis se oli rykmentin komentopaikka. Juvarhan oli meillä, me oltiin Juvalle allistettu ja sitten Eija Rykkönen Viljasen rykmentti. Tämä haantera oli vaan, sillä oli joukkoja, mutta se oli niinku siellä rannassa vasta. Siinä oli tämmöinen Kerttusen pataljoona vahvinnuksineen, jonka niinku ylempi esikunta. Ja me olin siellä silloin aamulla, 10. päivä aamulla ja siellä ei tiedetä tilanteesta mitään ja meitä hirveästi pelotti se, että kun sieltä tulee sieltä alaa, no siis tie tulee tänne rantaan ja ryssä on siellä Valkeasaaren, siis mennyt Mainilan jossain siellä, että nyt kun se koukkaakin perkeen, niin koko Juvan rykmentti, me ollaan motissa siellä, joo, kaikki siellä rannassa. Ja mä lähdin selvittämään sitä tilannetta, kun mulla oli henkilöauto. Lähdin selvittämään tilannetta divisioonan esikuntaa. Jussi Siivon esikuntaa kun me siinä ajettiin, siellä on kellomäki, korkea mäki, ja sieltä tulee tie tähän rantatielle, joka kulkee aivan Suomenlahden rantaa. Niin ryssä ampui Kronstadt ja ampui sulkua helvetinmoisilla tykeillä, mitä siellä tulisi aina harvakseen. Joo. Mä sanoin Mailanderille, se oli mun kuskin nimi, että perkele, painakaa asua vaan nyt. Se ei jouta katsomaan No sitten kun tulin Siivon Jussi esikuntaan, silloin muistan niitä kelloaikoja 8-9 maissa, kun se oli, niin siellä oli muun muassa Terijoen kunnan väestönsuojelupäällikkö oli siellä ja kyseli Jussi Siivolta, että kun ei ole tullut Viipurista käskyä evakoida, että pitääkö ruveta evakoimaan meidän, silloin sanoi, että äkkiä meidän käy pyrkille, kun mä tiesin, että Mainilassa on ryssä, että niin
ihan kun vaan saatte sanan, että saatte pois, niitä jäisi. Siis tämäkin kuvaa sitä, että armeijakunta ei ollut, ei oikein ymmärtänyt sitä tilannetta, kun ei edes kunnolla, siis Terijoen väestöä ei evakuoitu edes 9. päivä. Joo. 10. päivä aamulla on vielä tämmöinen tilanne. Miten se 9. päivä, jos mennään taas vähän taaksepäin, niin se, tämä mylly tosiaan siellä jatkuu ja jatkuu, ja, mutta sieltä oli kai yhteydet poikki, eikä oikein tiedetty, mitä siellä tapahtui. Näinhän se oli. Näinhän eihän miten ne siellä puhelinyhteydet, radioitahan ei ollut paljon muuta kuin tykistöä, niin. Radioheittimen tulee johtuvalla. Niillähän ainoa, jolla jonkunnäköistä yhteyttä voi pitää. Ja nythän oli, että ryhmentin tai pataljonan komentopaikalla oli aina tulejohtokomentoja, jolla oli yhteys tulejohtoon. Ja samaten ryhmentin esikunnassa oli tulejohtopäällikkö ja radiot, niin nämähän oli ne ainoat, jos ei laatikko on tullut täysosumaan, niin jotka pelasi jollain tavalla. Siellä puhelinyhteydet pelannut. Mutta yritettiinkö sinne etulinjaan vielä vahvistuksia tai mitään semmoista? No silloinhan oli ja ykkönenhän sai, ja Juva sai käskyn ottaa, kun ryssä sai moottorimutkaan pienen murron aikaan, ja samaten tänne täällä rannassa sormen käy. Niin nyt oli Juvalla oli puistion pataljoona, oli reservissä, se sai käsky hyökätä sormen kärkeen. Ja minun entinen, missä mä olin Tammiston pataljoona, joka oli ykkösen reservi, niin se sai käsky hyökätä moottorin. Siinä muutaman jälkeen tuli komppanian päällyksi, mun kadetti veli Mauno Mikkola Tampereelta, oli muuten koulukaverikin, pääsi Haapamäätä ylioppilaaksi. Ja hän silloin yöllä, 90. päivä yöllä, kun joutui tekemään sitä vastahyökkäystä, niin kaatui sitten. Vielä nämä viimeiset sanat, se oli tuommoinen hyvin hultti huumori, tämä Manen huumori. Semmoinen alikäisesti Kemppi, joka oli sen, taisi tulla ehkä Myllyllä. Kemppi oli lähetti, mutta Myllyllä oli tästä lähetti Alipseeri, niin kertoi sitä, että Mane sanoi, että kun lähti vastahyökkäykseen, että pojat seuratkaa Lahti, niin teystöä. Ja tulikin suora ammus, jalkaväkityki ammus tuli siihen ihan taisteluhaltaan reunaan ja siinä vastaan, että se oli niin kuin mun paikkani. Mikäs täältä, muistaakseni puhuitte viime kerralla siitä, että teidän veli kaatui siinä. Oliko se näin, että teiltä kaatui veli tässä? Ei. Minä sekoitan tämän. Ei, mutta minulla ainoa elossa oleva veli oli rautatievipukse. Just. Rautatievirkamies. Ja nyt me sekoitan johonkin muu. Ei. Mutta minulla on kadettiveli, voi olla, että se on tullut tästä, niin kuin Mikkola oli. Joo, että saa tehdä sitä. Että se on siitä jäänyt mieleen. Se 9. päivä jäi. Miten sitten, sehän kuitenkin hiljeni, eikö hiljentynyt? Joo, se hiljeni sitten, miten se nyt oli, minusta 5-6 maissa, kun se hiljeni sitten, se häirintä tulikin, että siinä oli ihan kammottava hiljaisuus, oli iltayö. No eikö sitä etulinjaa sitten lähdetty täydentämään? No totta kai, ja ei ole haavuttuneita evakuoimaan ja kaikella tavalla. Minäkin muistan, me yritettiin tämän Mailarin kanssa 2 kertaa silloin. Mulla oli siinä Siestarjoki varressa oli joukkue, Sarkkisen tykkijoukkue. Ja siinä oli muun muassa, että oli semmoinen lohkotykki, siinä oli panssarikupu 45 mm, mikä oli niin kuin puolittain linnoitettu silloin asemaston vaiheen aikana. Se oli miehitetty. Me yritimme sinne 2 kertaa silloin mennä, mutta se olisi ollut itsensä tapattamista, kun ei ollut muuta kuin se pieni maantien oja, jota myötä me yritettiin kontata ja mennä. Vasta sitten muistan, kun tämä joukkueen korsu oli rakennettu vanhaan perunakellariin, jonka oviaukko oli Totlepeni, niin oli 7 kilometrin päässä liikkuussa. Niin oviaukko oli sinne, niin kyllä ne oli maata silmät pystyssä, kun
aikaa sinne meni sitten. Kato, koko päivän pelkästään sitä, että milloin se tonto lempeni ja ammus tulee sisään. Joo. Ovesta. Joo. No se oli tunnelma. Ei, eikä, mutta siellähän ei sitten niin kuin näitä panssarimaaleja ei ollut mitään silloin siellä. Joo. Ei siellä mitään ollut. Se oli sitten kun ne hyökkäsi, niin panssarit tuli mukana, mutta se oli jo sitten myöhäistä. Tykit oli jo tuhottu ja tuolla tavalla. Ja se oli varmaan se tunnelma aika matalalla sinällä työtä. Kyllä se oli. Ihmiset tajusivat, että siinä oli tosi kysymys. Joo. Ja sitten tässä oli nimenomaan se Kuistion pataljona kärsi kovat tappelut siinä sormenkärjen pienellä alalle yrittivät ja saivatkin melkein kokonaan, mutta siinä ryssä lykkäsi jatkuvasti lisää porukkaa. Joo. Ja tykki tuli taakse sitten koko ajan. Joo. Oli ihan semmoisia mielettömiä. Suunnitelma oli 10. divisioonassa. Siinähän se oli se huono tuuri meillä. Meillä oli helvetin hyvä esikuntapäällikkö, Edestelutti Kukkonen, josta myöhemmin sehän putosi Lapissa, kun se oli Puolustusvoimaa huoltopäällikkönä, niin lentokoneet säästyi. Se oli kenraaliluutanttina Puolustusvoimaa huoltopäällikkönä eväkkeelle. Ja saakka 7. päivä se oli. Juuri se oli niin kuin laatinut tätä varten, kun se hyökkäys tulee sieltä, sen torjuntasuunnitelma, niin miten pelataan. Ja se oli sitä suunnitelmaa siellä Valkeasaaren suunnalla tarkistamassa. Se oli mukana oli Jerykkösen esikuntapäällikkönä, sellainen kapteeni Kiira, niin ne kun autosta astui, niin silloin ystä. Se pääsi, vaikka siinä oli puilla verhottu se tie, niin siitä huolimatta ryssä näki jollain tavalla ja ampui keskityksipäriselle ja Kukkonen haavoittui niin kuin Kiirakin siihen. Mm. Ja sehän se olikin huonoa Jussi Sihvon kannalta, että sillä ei ollut esikuntapäällikköä. Kukkonen olisi ollut kova ja se ei olisi välittänyt mitään, se olisi ottanut vastuun, että ei mitään tyhmiä vastahyökkäyksiä, mitä päämaja käski. Mm. Meidän reservi uhrattiin perkeleen tuotettomiin vastahyökkäyksiin. Ei ollut mitään, kun se tuli, ei ollut mitään vastatukilinjoilla. Ja suunnitelma oli se, että olisi vaihdettu ohut verho sinne etulinjaan ja vetäydytty tukilinjalle, jolloin taas saatu vuorokausi aikaa lisää. Se oli niin hölmö hommaa. Siis näillä ei täällä ylemmillä esikunnalla kunnilla ollut. Ei harmanta sinistä aavistusta, mikä tämä sota oikein silloin oli. Niin se taisi tulla vähän yllätyksenä kaikille, että miten se Venäläinen ei uskonut meitä. Ja Venäläinen oli kehittynyt tavallaan. Kun ne siellä laatikaa se esikunnassa perkele, niin ne kun kuuntelee sitä, ne päättelee, että joo, se kuuluukin ryssä hyökkää nyt tuolla Suomenlahden eteläpuolelle. Saksalaisia vastaan. Se tykki tuli humu. Vaikka varmaan tuli tietoa, että nyt täällä tapahtuu. Kyllä se oli katkera paikka, kerta kai. No miten siinä sitten varmaan rupesi tulemaan sitä semmoista moraalin pöytymistä ja varmaan tuli vähän sitä hiippari? No se on aivan selvä. Täytyy, kun jää ykkösessäkin, niin paljonko tuossa rykmentissä nyt on niitä komppaniapäälliköitä? 14 komppaniaa sitten. Niin. Ensin jäänyt ihan haluttu ja kartuttu. Eihän sinne jäänyt upseereihin. Joo. Kukaan niitä poikia johtaa, herran tai? Ja sitten ne olosuhteetkin vielä, että ei kaikkea voikaan. Niin. Näin on. Ei kukaan ajattele sitäkään, että kun päällystö menee, niin eihän ne miehet, vaikka ne on kuinka helvetin hyvin. Ajattelen nyt siellä, tuossa Evestiluotti Heikkinen, jääkäri Evestiluotti, vanha äijä. Niin sekin tekee vasta hyökkäyksen muutaman miehen kanssa. Kyllä siellä yritettiin tappella. Mm. Joo. Tämä Tammisto, jonka vaimo muuten oli Virojoilla kansakouluopettaja. Tammistokin nähtiin siellä lähettisä kanssa ja sitten ei tiedä, miten on käynyt. Mm. Siellä on. Ei, kukaan ei tiedä, kohtalo jäikö vangiksi. Sillähän oli semmoinen homma, että kaartin
rykmentit, ne ei paljon vankeja tuntenut, että jos siellä meikäläiset nosti kädet pystyyn, niin kyllä melkein niitä. Joo. Jos nyt ei kohdalle sattuu. Joo. Ne oli armottomia. No miten sitten se 10. päivä, niin se alkoi uudestaan ja sitten... No se alkoi sitten... Olitte siellä, päästiin sinne esikuntaan saakka. Niin, niin. No minä tulin takaisin. Saatko jotain ohjeita siellä? No silloin oli ohjeet, että nyt vetäydytään Kellomäen tasalta. Joo. Ja kun mä tulin takaisin, niin siellä oli tuo, siinä juuri täältä, kun tulee se tie sieltä Mainilan suunnasta, tulee mikä säätä, missä se juuri rykmentin komentopaikka, ala, mikä se ala, voi kun tuo vanha miehen muistaa, onko mikä hyvä. No, niin se nyt. Muun muassa majori Kuistio, joka joutui vastahyökkäykseen ja oli jäänyt siihen sormenkärkeen, oli silloin jo siihen vetäytynyt. Joo. Minä olin jo niin paljon viisas, että kun mä olin lähtenyt, mä olin käskenyt siirtymään jo mun huollon ja tuo reservin, tai se reservin joukkue, jossa Rytöniemi oli, se oli niin kuin siinä juuri meidän komentopaikan maisemassa oli sitten niin kuin patsaritorjunta-asemissa. Joo. Että se oli, ja siinä oli vielä sitten semmoinen homma, oli kun Juvan Rykmentin komentopaikka oli siellä, se oli talossa. Niin Juva kun lähti autolla pihasta, niin ryssäväti jo lippua katolla. Joo. Se oli niin täpärältä, että Juvakaan jäänyt perkele vankia. Se oli, katoinen, tuli niin armottoman nopeasti. Joo. Kun ei ollut sitä tukilinjaa siellä, mutta ihan hajanaisia vastahyökkäyksiä tai vastarintaa tehtiin. Ja teillä ei ollut siinä vaiheessa sitten näitä lähiturvetorjuntaa? Ei. Oli vaan nämä isot. Ne tuli sitten tänne 11-12 päivänä. Joo. Ja te olitte siinä vaiheessa sitten siellä jossain? No oltiin siinä Uhmeella kirkolla Vammeljärven kannaksella. Mulla oli tämä luutantti Simola, joka kaatui sitten Tammisuolla. Niin. Niin, oli käynyt kurssit juuri, joo, että hän niin, sitten opetti. Se oli melkein niin, että tuohon tähtää, että tuosta laukaset, kun äijät lähti torrakkoilalla. Että sekin kaikki, nehän oli tullut, niin kuin nämä tykitkin, niin ne oli tullut ajoissa, kun niitä piettiin piilossa. Ei jaettu joukoille. Sehän olisi ollut hienoa, jos nämä olisi ollut tuolta jo valmiina ja koulutetut miehet, mutta vasta sitten viivytysvaiheen aikana. Joo. Niin se on kyllä tämmöistä hidon varovaisuutta on ollut. Niin se varmaan hyvin täydentää sitä sen ison tykin toimintaa. Niin, no se on, kato, no näähän on semmoisia aseita, jotka on pesäkkeet. Niin. Tykkien paikka on siellä 500 metriä, 1000 metriä. Niin kuin syvyydessä, jossa joo, ne pystyy sitten käyttämään tätä ampumataitoaan. Joo. Mutta nyt kun ei ollut lähitorjunta-aseita, niin ei ne vanhat kasapanokset kai niitäkään ollut. Mm. Niin, se oli pakko olla sitten liian edessä, että sitä ei saanut pois. Joo. Sen takia ne takkiot sitten tuli täysasumia ja sitten niitä jäi. Joo. No siinähän meni joukot ilmeisesti aika pahasti sekaisin sitten suomalaisilta. Joo, mutta siinä oli sen verran, oli silloin kun oltiin vetäydytty. Siis nyt on nähtävä se, että kun IR1, tai meidän divisioon, joka oli ollut linnoittamassa, niin kyllä meillä oli koko ajan, joka miehellä oli se, että nyt vetäytetään tuon linjan taakse ja siinä tapellaan. Joo. Se on vahva. Mutta ei ollutkaan joukkoja tarpeeksi. Niin. Se oli liian heikosti miehitetty. Eikö tämä rannikkoväki, siinähän oli sitä, onko se RTR-22 vai 2, joka oli sinne rannalla, niin kuin rantavarmistuksessa. Nehän oli, ei niitä, minä muista, miten oli, kun tällä terjoilla oli siellä Ino ja Koivisto siellä taempana. Nuoren poika Kalle tulee, lähtikö se koiran kanssa. Niin, joo. Hyvä. Niin ei
eikö sinne tuotu sitten näitä neljännen IR-25 ja tuota, mikä se oli, oliko se IR-5, joka tuotiin siihen Kaukjärven perkeen? No siihen tuli, se oli, minä en niitä rykmenttiä osaa sanoa, mutta Autin divisioona oli siinä. Minä haluan siinä Kaukjärven maailmassa juuri, että siinä oli Autin divisioona, niin kun tuli siihen kohdalle. Joo. Ja sitten siellä oli, jollekka tuota, munkin komppani oli alistettu kolmas prikaati, sininen prikaati. Siinäkin oli semmoinen merkillinen vaihe, ne oli Sallassa. Ja ne tuota, sieltä kun siirrettiin, siinä oli tämä sotahistorioitsija jääkäri Eversti Hannula, oli komentajana. Ja Ryssä teki maatalouskoneella, kun se teki, mikä vai hävittäjillä Hannula istui, kökötti siellä rautatievaunusta. Ja Ryssä hyökkäsi pätkinä siinä ja siinä se sai puolettavan osuman. Joo, Hannula. Olen jostain lukenut. Joo. Ja sitten siihen tuli Eversti Savon Jousi. Joo. Tuli tämän prikaatin komentajaksi ja sitten kun Jussi Silo sai lemput tuota meidän divisioonan komentajan tehtävistä, niin Savon Jousi. No minkälainen, te sanoitte, että haavoitutte siellä Kaukjärvellä, mutta oliko tämä Jussi Sihvo, hän taisi olla myöhemmin kuin tämä Sihvo sai? Joo, vähän myöhemmin. Joo. Savon Jousi oli vielä silloin ei. Savon Jousi oli jo meidän, kun minä sitten haavoittuneena, se oli Huumala, kun semmoinen paikka se oli, Huumalassa. Joo. Oli tämä meidän divisioonan esikunta, ja kun mä sitten omalla autolla, kun mulla oli vielä silloin oli henkilöauto ehjänä, niin tuota, ilmoittauduin siellä ja kerron sen tilanteen, mikä siellä oli edessä, niin silloin Savon Jousi oli jo komentaja. Että se oli, minäkö haavoittunut 17. päivänä, niin se oli 16. päivänä. Ja Hantera, josta mä mainitsin, joka oli lomalla silloin, kun tämä rytinä alkoi, niin Hantera tuli tämän kolmannen prikaatin komentajan. Siis Savonjoen. Savonjoen, joo. No, tässä nyt muutama päivä jäi, eli 12. päivä oli se Uudenkirkon puitteella. Niin. Teidän tilanne siitä sitten ihan tasaisesti vetäydyttekö sinne kauan? No sitä, siinä sitten tuota, meidän divisioona joutui vetäytymään. Mä luin sitä kirjaa, niin siinä kun teidänkin porukka jonkun tankin saa jammuttua siinä vetäytymisessä vai? Joo, siinä tuota, Rytäniemi siinä on, ampuu yhden, tässähän se on. Mä muistan sitä kirjaa, sinne luki, että puhuttiin kristiinvaunusta. Vieläkö niitä siihen aikaan oli? Ei. Eikö ne ollut niitä sotkia ja klimiä? No, oli. Siinä kristiin. Niitä oli silloin hyökkäys, kun me hyökättiin silloin, mutta ei niitä enää. Se oli auttamattomu niin. Vanhaa. Törmäsittekö te missään vaiheessa näihin tuota, omiin panssariporukoihin? Niin. Ne oli täällä Kivennavalla. Joo, ne oli siellä. Joo. Ei niitä täällä meidän suunnalla ollut. Joo. Ja siinähän oli siinä Kaukjärven ympärillä oli kovat lähinnä kanssa, eikö ollut? Oli. Joo. Joo, se Stalin oli se. Sehän oli helvetin vahvasti panssaroitu, se ampui siinä tuota. Ja mulla on semmoinen muistikuva vielä, että se tykki oli saanut jo jonkunnäköisiä osumia, että siinä ei ollut tähtäyslaitteetkaan kunnossa. Ja niin Rytöniemi ryömiä tykin putken läpi. Suuntas tyki ja siinä on toi Stalini ja yksi sotka, ja mitkä se siinä tuhosi siinä tuota, Vammelijärven kannaksella. Ja meidän divisioona meni täältä niin kuin Kaukjärvi ja Suomenlahden rannan suunnalla, ja tuota, jostain syystä, kun kolmannan prikaatilla ei ollut pitkoppa. Niin, tai ainakaan näitä näin tehokkaita tykkejä, niin tämä mun komppania alistettiin
tämän päätien suuntaan. Ja siinä oli, tässä Peippolassa oli jossa nämä mun kaksi tykkiä tuossa, viisi vaunua. Siinä oli Laakson pataljoona tästä kolmannesta brigaadista ja takana oli tuota Kopra, silloinen majuri Kopra, niin kenraali. Poikahan on nyt toinen mies, toinen kenraali Hägglundin jälkeen. Pääsikunnan päällikkö, mikä se nyt on. Ja tuota, minä olin tämän Kopran kanssa siis tiedustelemassa niin kuin sen, mihinkä hänen asemansa tulee, ne viivytysasemat ja mihinkä pannaan tykit. Ja me ollaan siellä Kaukijärven rannassa, ei ihan rannassa, mutta siinä oli kylä ja viljelyksiä taloryhmässä. Ja siellä katellaan, kun ryssä hyökkäskin. Nyt kun mä silloin sanoin Laaksolle, mä olisin halunnut irrottaa tykkejä pois oman divisionan kaistalle. Kun semmoinen kokemus, että kun tuhottiin jossain suunnassa panssarivaunuja, niin ryssä ei tullutkaan enää siellä. Ja kun me ollaan Kopran kanssa siellä taloryhmässä ja katellaan, kun ryssä hyökkää tulee, oli niin kuin olisi Moskovan torilla ollut perkele, kun siellä kymmeniä panssarivaunuja ja miehiä kato täynnä, kun ne hyökkäsi täällä Kuormanjärven suunnalla meidän toisella puolella. Niin, järven toisella, meidän divisioonaa vastassa. Silloin mä sanon Kopralle, että nyt minä lähettämään, että yhden tykin ja tuota, mulla on kiire sinne Kaukijärven päähän, että saa sinne panssaritorjuntaa, että ryssä vyöryttää tämän päätien suuntaan sieltä. Ja tuota, siinä vielä tuota, kun me oltiin, niin ryssän kaksi maataloustaistelukonetta hyökkäsi meidän kippuun. Meillä on kahdestaan, ja oliko ne lähetit kummallakaan. Jumalalta, ja tuota, Kopra hätääntyi jäämään siihen ulos, mutta minä menin sisään, ja siellä oli vanha aikainen iso uuni, niin minä kiesin uunia aina sen mukaan, kun mä kuulin, missä päin kone on. Ja kun mä tulin ulos sitten, kun koneet lähti, niin mä ajattelin, että metrin päähän oli ammus osunut Kopran päästä. Että kyllä se oli vähältä, ettei se menettänyt henkeä. Mutta sitten läksitte sinne? Minä lähdin ja tuota, sitten sain joukkueen mukaan. Otin, sinne jäi yksi tykki. Joo. Ja tuota, kun me tullaan siihen Kaukijärven päähän, niin ryssä oli jo siellä toisella puolella. Ja siinähän mä haavutuin sitten, kun rupesi ampumaan meitä. Joo. Meitä tuota, onneksi ei saanut siihen autoon ja tuota, tykkiin osumaan miehiä. Hän oli auton lava täynnä. Siinä kaukassa mä sitten haltuin, sain tykin ammuksirpaleen tähän käteen. Joo. No tuota, mä kävitte sitten ilmoituksen tekemässä ja menitte... No Viipurin sotilassairaalaan sitten, jossa leikattiin, tänne jäi granaattiin. Täällä on vieläkin sirpaleita, tai maata, mitä liian mustia pisteitä. Ja tuota, Viipurin sotilassairaalasta, sitä oli juuri pommitettu, se Viipurin pommitus oli ollut. Joo. Ja tuota, heti, niin, mä muistan vielä, että kun samaan aikaan, kun mä olin siellä, niin tuli radiosta, että tuota, Sakemanni pommittaa näillä, mitä näin nyt olikaan, Lontoota ja Englantia. Joskus. Muistu mieleen, että taisin sanoa, että no nyt on 100 ratkaisuvaihe. Joo. No se usko siihen saksalaiseen varmaan oli aika heikoilla siinä vaiheessa. No kyllä, se oli meille jo tieto, että ei tästä mitään tule. Mä olen itsekseni monta kertaa ihmettänyt sitä, että kun niinkin väkevä kun sotavalta kuin saksalainen niin joutui lähtemään niinkin vilkkaasti kuin joutui, niin eikö se niinku hirvittänyt sitten suomalaisia, että jotenkin tuntuu, että ainakin osa porukkaa oli niin luottavaisia, että suomalaiset saa omassa. Eikö sitä sillä lailla niin kuin mielletty? Tai? Että jos saksalaiset saa kyytiin, niin miksei suomalaiset? En osattu jo sitä sillä tavalla ajatella. Näinhän se on. Mutta se on kuitenkin, että
sitä jollain tavalla tuommoiset ajatukset niin, niin kuin iloitolla. Niin. Ei niitä ajattele, että se on suurempi herrys, niin ei tämä hoitaa. Eikä se tietysti tilanne taas miksikään muuttaa. Ei. Niin. No se haavoittuminen, niin joudutteko takaisin rintamalla vielä vai? Joo, minä joudun. Mä sitten tuota, siirrettiin tuonne Rauhaan. Rauhan siellä Mielisaarassa oli väli just että mä olin Lahden Lyseolla. Lyseossa oli sotasairaala. Joo. Minulla nyt, se oli sitten kipsattu tämä ja tuota, eihän mä ollut. Niin mä tulin sitten, tulin kun meidän divisioona oli tuolla Säkkijärvellä. Joo. Mä kerkisin ennen kuin Välirauhanen vielä tulemaan, mutta mä en enää mennyt omaan komppaniaan, vaan pidätettiin sitten esikuntaan. Mä tulin divisioonan passaritorjunta upseerista. No miten siellä Viipurin sotilassairaalassa silloin taistelut oli jo kohtuullisen lähellä Viipuria ja se oli kanssa varmaan aika semmoinen maailmanlopun tunnelma siellä Viipurissa. No ei, en mä tiedä. Mä en muista sitä, mutta tietenkin siinä sitten valmistauduttiin evakuoimaan. Se on ilman muuta selvä. Ja tuo vielä noin tuo ryssän ne pommitukset. Se oli pirunmoinen pommitus ratapihalle, mihin kaikki ne sitten osuvat tänne. Että kyllähän niillä tietenkin oli tämä vetäytymissuunnitelmathan tietenkin oli, nehän piti olla kaikki valmiina minne mennään. Ja no, sitten kun olitte siellä Rauhassa, niin kun mä olen lukenut näitä kirjoja ja katsellut numeroita, niin sanovat, että niin kuin pahimpaan aikaan ainakin noin eksyksissä oli sitä väkeä kymmeniä tuhansia, että se sieltä niin kuin tuli epämääräistä porukkaa. Joo, ihan kymmeniä tuhansia. Sitä oli ilmeisesti tuossa sinne Saimaan kanavan molemmin puolin joo. näissä metsissä, niin kyllä niitä siellä niitä parveili niitä ukkoja. Joku sanoi, että Lappeenrannassa oli. Olihan niitä ihan, että perkele meni pohjalla vähän ylikin Ruotsin puolelle nopeammat. Ja kyllä niitä Lappeenrannassa ja täällä Savitaipaleet niissäkin, mutta pääasia ilmeisesti kuitenkin oli tässä niin kuin siinä välittömästi rintaman. Joo. Millä lailla siihen, et se oli kai jollain lailla kuitenkin siinä niinäkin aikana vähän ymmärrettävää, että Niin. Mä en osaa sanoa yhtään tuota, kun mulla ei, siis niin kuin mun käsityksen, ainakaan mä oon miettinyt sitä, niin ei tässä mun komppaniassa paljon ollut semmoisia fiiliksiöitä. Joo. Että on vähän vaikea sanoa, mutta niin kuin esimerkiksi tuossahan oli, kun silloin kun Jari Ykkönen vetäytyi Valkeasaaren suunnasta raja jo yli, niin siinähän sitten oli jo upseerit, oli tuota, pidättämässä sitten siellä Mainilan maisemassa ja niin kuin järjestämässä. Ja sehän siinä olikin semmoinen harmin paikka, että se meidän se pieni lepohetki silloin 12, tässä on tämä 11-12 päivä, niin se jäi niin lyhyet, kun se pääsi se läpimurto saatana Mustamäestä. Se oli meille yllätys. Joo. Siis tämmöinen käsitys mulla on, ja mitä nyt on sitten kavereiden kanssa näissä asevelijutuissakin, että meillä oli vakaa uskomus tuohon VT-linjalle se pysäytetään ja siinä tapella. Mutta sitten kun se petti, niin sitten meni niinku jauhot suuhun. Joo. Mitä niinku seuraavaksi? Niin. Että tuota, tämä oli se vaihe ja jos se Nihtilän ajatukset olisi mennyt läpi, niin siellä olisi ollut kannaksella pari divisioonaa lisää porukkaa ja tykkejä lisää, niin tämä sota olisi ollut ihan toisenlainen. Niin. Mutta sehän on aivan selvä tätä lopputulosta, jos ajatellaan, niin eihän tuommoista hyökkäystä torju jalkaväki. Ei. Kyllä se on tykistö ja ilma. Ja olisiko Suomen valtion tai sotaväen rahkeet ikinä pidempään kestänytkään sitä? Niin, kyllä niitä pärkönetä ammuksia nytkin vielä upotetaan ja räjäytetään. Kyllä niitä ilmeisesti oli.
oli, mutta että kyllähän se oli se saksalaisten apu, oli silloin juuri ne syöksypommittajat ja nämä, mitkä ne oli korvaamattomia ja tämä aseapumies. Niin jollei niitä tykkejä ja muita olisi saatu, niin huonosti. Niin, näin, se olisi ollut toivottavasti. Se olisi ilman muuta selvä. No siellä, kun te sinne Säkkijärvelle vielä menitte, niin minkälaiset oli tunnelmat siellä? Se oli ilmeisesti hiljasta jo sitten se. Niin, ei se ollut. Nehän oli nämä saaristotappelut ja kaikki ne oli niin kuin hiljentyneet. Joo. Ei siinä... Osattiinko siinä jo odottaa sitten rauha? Kyllä varmasti. Kyllä varmasti. Mutta kyllähän sitten oli jo tämä tieto, että Ryssä on nyt keskeyttänyt hyökkäyksensä ja on vetänyt joukkojaan pois. Olihan nämä tiedossa nämä. Joo. Nämä ei ole varmaan tämmöiset jutut. No aselepo tuli, se oli varmaan aikamoinen huojennus. No, kyllä se on ihan selvä. Kyllä se on ihan selvä. Katsotaan sitten, että joutuu vetäytymään sen välirauhan aikaiselle. Joo. Se on selvä. Mä sitten siinä kun tuota, silloin tuli niin kuin tieto, että 3. prikaati jää Virolahden Haminan alueelle. Mm. Niin, kun mulla oli mennyt 43 naimisiin tässä tuossa muuten on nopeasti, niin, näistä hankin itselleni siirron 3. prikaatiin. Joo. Tulin sitten passaritoronta upseerina olin ja silloin kovasti, silloin heti suunniteltiin puolustuslinjoja ja näitä. Mäkin vaihdin noita Miehikkälän korpia kummasti. Miten se silloin, jos semmoista saa kysyä, niin joudutteko tässä kaatumaan sen asekäyttöntä hommaa mitenkään? En. Jos minä en joutunut. Mutta meidän karettikurssia ainoastaan on kapteeni Pohjaheimo. Pohjankoski. Niin. Pohjankoski oli ainoa. Se joutui tuolla Etelä-Pohjanmaalla. Se oli vielä 58. Ja se ilmeisesti, se oli välirahoa aikana, oli siellä suosittajaston palveluksessa. Se niin kuin siltä pohjalta sitten napattiin. Ja muista, kun meidän kurssi, siis meillähän alkoi 41 tammikuussa ja sitten lähdettiin kesäkuun 15. päivä sotaan. Ja meillä oli sitten puolen vuoden jatkokurssi. Oli niin Pohjankoski ja Aulis sieltä kävi vapomiehet kadettikoululta hakemassa. Joo. Silloin sekin vasta paljastui, eikä Aulis ollut mitään puhunut. Joo. Ainakaan, vaikka mekin nyt oltiin samoilla tantereilla oltu, mutta ei ainakaan mulle ehkä jollekin olisi voinut puhua, mutta niin kuin yllätyksenä. No minkälainen se tilanne silloin, tai sanotaan näinpä, että se taisi olla aika semmoinen epävarma, että kuitenkin kun oli se poliittinen tilanne oli mikä oli ja valvontakomissio oli maassa. Oli ja Valpahan näitä vasikoita värväs. Joo. Niin sotaväessä taisi olla sitä semmoista. Oli kyllä. Niin tuli hyvä ystäväni, oli majuri Lauhiala oli silloin kun RUK tänne taukserikoulu uudelleen aloitti, hän oli silloin, kun Viljan oli komentaja, että koulujohtaja, niin Olavi oli koulutusupseerina, että hän joutui. Myöhemmin oli päämajassa, pääsikunnassa tiedusteluosaston päällikkönä, niin hän kertoi sitten niitä kavereita. Meilläkin oli täällä semmoinen majorilehto, me muutti nimensä Jyrängiksi. Joo. Tämän Antero Jyrängin. Joo, jos tulisi tuota nimeä mieleen. Ja toinen poika, oikein mukava kaveri, on tuossa Kotkassa, se on lasten kirurgi. Joo. Oli haminalaisen tytön kanssa naimisissa ja otti avioeroon ja sillä on nyt musta tyttö Saara tuolta. Se on sairaanhoitaja kanssa, onko se Kampiasta tai mistä perheessä. Joo, oikein mukava, ihan hyvä kirurgi. Se oli meidän varustunnan lääkärillä täällä jonkun aikaa. Kyllä niitä oli yksi ja toinen, niitä sitten tuli sille. Joo. Ja
ihmiseltä voi mennä paskat housuun, kun sitä uhat. Ja se tosiaan oli, sitä on vaikea meikäläisen ymmärtää tai tajuta, kun eihän sitä tulevaisuudesta ollut tietoa siitä. Niin. Siinä olisi voinut käydä huonosti. Joo. Tietenkin siinä niin kuin nahkaansa pelastaakseen. Niin. Ei mulle kyllä kukaan tullut esittämään. Ja. Joo. Mutta kyllä niitä tämmöisiä kävi. Miten sitten sodan jälkeen, niin siinähän kai kävi aikamoinen pudotuspeli, että ketkä sinne saa jäädä ja ketkä ei. No ei vielä nuoremmista ollut. Meillä ei ollut mitään, mutta näillä oli sitten tämmöisiä, kun oli, ei ollut vakansseja. Niin. Oli kapteenit, oli evestimajureita, evestiluutantteja, että kyllä näissä sitten sitä karsintaa joo. tässä polvessa tuli. Mutta joo. ei meillä. Meillä siis, saadaan kyllä komppanian päällikkö niin. asti, ei meillä mitään ollut. Mutta sitä tunkua oli siis määrätyissä joo. meissä vanhemmissa upseereissa. Nämä on taas semmoisia, mitkä on äkkinäistä hämmästyttää, että kun se on tämmöisiä, kun Eversti Sippola hyvin semmoinen ilmeisesti tämmöinen ristiriitainen hahmo, että tykistö. Niin, että ammuskatastrofeja oli. No se voisi. Oli kyllä, se oli, niin tässä on sitä Viipurin niin. tappelua Kiimalalta nyt kohta. Sieltä tulee prikaati, 21. prikaati, kun sanoi, että tuli skempi prikaati. Niin ei varata tykistöä varten ammuskatastrofeja. Ja perkele sitten, ja kun helvetin byrokraatti ei anna tuolta, ja joku puomimies estää, että kun ei joo. paperia, niin ette pääse läpi tämmöistä säätänä. Siellä sitten käytiin, pantiin pistooli varikon päällikön nenän alle, että nyt, joo, tätä on tämmöistä. Nyt muuten sitten kun vielä tästä meidän divisionasta, jos ajatellaan, niin sen taistelukykyä, miten oli. Ajattelen, että silloin kun oli tämä kevät 44, niin tykistöstä komennettiin hevosia, traktoreita kannakseen maataloustöihin. Joo. Meidän divisionalta jäi satakunta tykkiä jäi siinä kahdella. Joo. Ei luvetovaunut. Joo. Siihen kuuluu kyllä nämä minunkin, mitkä sä osumia, mutta kaiken kaikkiaan. Joo. Minkälainen tämä Jussi Sihvon tapaus sitten? Oliko hän huonoissa väleissä Laatikaisen kanssa tai päämajan? No että ainahan syyllistä etsittiin. Kato, silloin oli 10 divisioona, niin hän Virjana Kiimalalta menetti rykmentin. Joo. Kunnes sitten kuitenkin se kun asiat rupesi selviämään, niin sittenhän se oli armeijakunnan esikuntapäällikkö. Ei se niin kuin hommansa menettänyt, mutta se on selvä. Jussi Sihvo oli se kakisteri ja se oli liian kiltti ja hiljainen mies näihin hommiin. Joo. Ja kun se menetti sen kovan esikuntapäällikkönsä, niin se oli avuton. Siellä ei ollut, siellä oli majuri Hyry oli, ja tämä tämmöinen mun kadettiveli kenraali luutantti Paavo Junttila, joka oli siellä esikunnassa tiedustelussa kapteenina. Perkele, sekin oli lomalla. Et se oli niin avuton oli se Jussi Sihvon homma ja se oli liian kiltti mies, se ei saanut uskomaan Laatikaisen esikuntaa, mikä on tämä tilanne. Joo. Ja niin kuin hyvin tuossa Pajari, nimen tiedät varmasti, joka oli siellä, Pajarihan oli aikaisemmin tämän divisioonan komentaja, jossa silloin hyökkäysvaiheena, jossa mekin sitten oltiin, Paavuhan oli siinä välissä. Joo. Niin kun Pajarikin sai tämän homman siis kokonaiskuvan asiasta, niin se lausui jotenkin tähän tyyliin, että kyllä nyt 10. divisiona on jätetty heitteille tai jotain ihan radikaalia. Niin kyllä kai tuommoiseen kriisitilanteeseen siihen vaaditaan ihan omalla. Totta perkele. Eihän siellä kukaan siellä, ajattelen, että siellä on 30 divisioonaa ja kauhean määrä tykkejä ja ilmavoimat. Mä ajattelin, mitä,
mitä yksi divisioona siellä sitten, se on höyhönen paska Itämeressä. Sitten myöhemmin, kun nämä hammat opittiin, niin tykistöllähän ne torjuttiin. Nyt oli nämä Ihantala ja nämäkin, kun siellä 20 patteristoakin ampuu iskuja, niin jumalat ei sieltä kukaan tule. Se on aivan selvästi. Ja ilmavoimat päätti. Mutta niin kuin meidän ilmavoimatkin jumalalta, niin pommilaivueet, ne on tuolla Laatokan, missä kentillä on, niin niitäkään ei lähdetä meidän avuksi. Ne on siellä toimettomana. Kyllä se niin. Mä sanon, että siellä kyllä Airollakin on, ei ole puhtaat jauhot kyllä tässä hommassa. Ei varmaan ole. Joo.